No niin, tervetuloa kaikille sinne. Vieraat kaikki, mitä siellä on mun katsoja, niin. Mulla on täällä vieraana tänään Samuli Perälä. Kiitos Samuli, kun pääsit tulemaan paikalle. Joo, kiitos vaan. Kiitos kutsusta ja ilo olla paikalla. Ja munkin puolesta tervetuloa kaikki vaan linjoille, jotka on nyt livenä tai sitten jälkilähetyksenä kattelee tätä, niin tervetuloa mukaan. Jep. Joo. Tosi hieno juttu, että pääsit tulemaan. Sitten mulla on aina tavannut tässä alussa kysyä aina ihmisiltä, että haluaisitko sä kertoa ihan itsestäsi jotenkin lyhyesti ja että mitä sä teet nykyään vaikka ja ihan mitä tulee mieleen? Joo. Joo, Samuli Perälä on meikäläisen nimi ja monenlaista on tullut tehtyä tässä ihmismatkan aikana ja mä oon alun perin tuolta niinku oikeastaan ollut semmoinen innokas urheilumies pikkupoikana, semmoinen urheiluhullu pikkupoika ja sieltä lähtenyt niinku. Sitten se on ollut jonkunlainen se perusta ja ponnistus, toi fyysinen puoli sen kautta. Ja lähdin sitten kouluttautumaan myös peruskoulun jälkeen sit sille alalle, että mä oon liikunnanohjaaja ihan tämmöiseltä ammatiltani. Sieltä sitten erilaisten vaiheiden kautta mä sitten koulun jälkeen oikeastaan heti perustin oman yrityksen ja on sitten yrittäjän elämä tullut tutuksi, eli yli 20 vuotta on ollut yrittäjänä jo. Ja sitten erilaisten vaiheiden kautta oikeastaan voisi sanoa, että jollain tavalla mä oon ollut hyvinkin nuoresta lähtien sellainen filosofia pohtia ja miettinyt elämän syvempiä juttuja ja kuljeskellut paljon yksin. Ollut niin kuin yksinäisyydessä ja oikeastaan tykännyt siitä, että mulle se on ollut aina tärkeää. Ja voisi sanoa, että varmaan ehkä poikkeuksellisenkin nuorena jo, että kyllä mä yläasteikäisestä lähtien niin kuin tunnistan sen filosofisen puolen. Ja sitten halu niin kuin tutustua ihmiseen, että minkälainen ihminen on ja ketä me ollaan, mikä on meidän niin kuin se oikea todellinen olemus ja mikä on ihmisen sisäinen maailma. Ja ylipäätään tämmöisiä elämän isoja kysymyksiä. Myöskin sitä, että mikä tämä koko juttu on. Ja se sitten myös mua on kiinnostanut niin kuin yhteiskunnalliset asiat, että miten tämä yhteiskunta toimii, mutta se tuli ehkä sitten vähän myöhemmin, että ehkä kuitenkin verrattain nuorena, jos ajattelee, miten ihmiset yleensä sen ikäisenä on, että mä oon ollut 25-vuotias silloin, kun mä oon niin kuin mulla on kolahtanut tietyllä tavalla tämmöiset yhteiskunnalliset asiat erilaisten kirjojen ja muiden kautta, että asiat ei olekaan ehkä ihan niin kuin meille kerrotaan ja kouluissa opetetaan. Sitten tämä ulkoinen ja sisäinen on yhdistynyt sitten ja 28-vuotiaana mä muistan semmoisen, tai se on semmoinen selkeä jakso elämässä, mistä on paljon puhunutkin, että siinä on tapahtunut semmoinen tietoisuuden muutos. Kestään semmoinen pysyvä muutos, että koen, että mikään ei ole ollut enää entisellään se, tai samanlaista sen jälkeen, että se oli hurja noin vuoden kestävä jakso, mutta ehkä 3 kuukautta oli se intensiivisin aika. Ja se oli sellaista paradoksaalista niin kuin uuden tietoisuuden ja ihmetyksen niin kuin heräämistä ja semmoista valojen päälle syttymistä ja paljon ehkä vastaanottamistakin, sellaista niin kuin universaalin tiedon vastaanottamista. Ja sitten yhtä aikaa sen rinnalla alkoi kulkea sitten tämä kuoleman prosessi, mistä mä oon paljon puhunut sitten siitä vanhan identiteetin kuolemasta, mikä on sitten sen helvetin läpikulkemista, voisi sanoa sillä tavalla. Ja hyvän helvetin, hyvää kuolemista, mutta se on myös kuolema on kuolemaa, että kuolema tuntuu kuolemalta, että kaikki, jotka sitä on tehnyt, sitä psykologista kuolemaa, niin tietää, että se on kovaa hommaa myöskin olla siinä. Ja sellaisten niin kuin juttujen
kautta sitten mä oon niin kuin tullut tähän päivään, että mun matkaan on vahvasti kuulunut mun tyttärien syntymä ja heidän niin kuin tulo ja heidän opetukset mulle isänä ja sitä arjen, tämmöistä ihan arjen asioita, mitkä kuuluu niin kuin ihmiselämään ja sitten muutenkin tietysti, että olla mukana tässä yhteiskunnassa, niin kaikki se semmoinen konkreettinen asia, niin kuin, että ne ei ole mitenkään poissulkevia toisistaan, tämmöinen niin kuin henkinen etsintä ja henkinen tie ja sitten tämä konkreettinen elämä täällä ja sitten näiden molempien niin kuin tasapainoinen kulkeminen jossain määrin. Tai tietysti niin kuin tasapainosta täytyy sanoa, että aina kun ihmisellä tapahtuu tai isoja muutoksia, niin eihän silloin ole tasapainossa eikä se ole tarkoituskaan. Että jos ihminen tekee niin kuin äärimmäisiä suorituksia vaikka maratonin, niin eihän se siinä 37 kilsan jälkeen enää tasapainossa ole. Sehän on äärimmäinen epätasapainon tila. Se on äärimmäinen väsymyksen tila, että siinä mielessä niin kuin sekin on toi koko tasapaino, että aina pitäisi olla tasapainossa, niin sehän ei voi olla näin, että mehän käydään siellä epätasapainossa ja sitten me ollaan aina vaan vahvemmin sen jälkeen siinä tasapainossa. Se aina vahvistaa sitä perustasapainoa, kun käydään siellä niissä äärikokemuksissa tai tällaisissa. Ja sitten ehkä moni tunnistaa sitten niin kuin sillä tavalla, en tiedä, katsojatkin ehkä saattaa tunnistaa niin kuin siitä, että sitten alkoi toi pandemia, koronapandemia-aika. Ja vähän ennen sitä mä olin jo tullut niin kuin enemmän näkyväksi sitten niin kuin oman kanavan kautta, että mä oon siellä alkanut puhua sitten henkisen kasvun asioista ja jakanut sitten omaa matkaa ja niitä kokemuksia, mitä on käynyt läpi ja sitten sitten oli aika ikään kuin puuttua ja tarttua ja alkaa puhua myös niin kuin yhteiskunnallisista asioista isommin, niin se voi olla, että moni tunnistaa sitten, joka tätä katsoo, niin sitten sieltä mun oman YouTube-kanavan kautta. Että se on ollut sitten pääväylä mulle se oma YouTube-kanava, että sitten tässäkin, jos ihmisiä kiinnostaa, kun me sun kanssa nyt aletaan käymään tätä läpi, niin enemmän niin kuin ne aiheet, mitä mä oon puhunut, niin siellä on aiheita tai monista aiheista videoita sitten siellä mun kanavalla. Kyllä. Joo. Mennäänkin sitten jossain vaiheessa siihen. Mutta joo, toi oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen, kun mainitsit siitä yksin olemisesta ja siitä yksin olemisen semmoisesta niinku polusta, että niinku, kun me jokainen tavallaan koetaan sitä semmoista, että käydään sitä omaa polkua läpi ja mietitään, että mikä se on se meidän merkitys ja tällainen, niin ne on aika isoja aiheita, mitä sä puhut. Ja mä oon kattonut sun videoit itse joskus 2020 just. Mä luulen, että silloin itse just kun alkoi kyseenalaistaa sitä maailmantilannetta ja sitten oli vähän semmoinen epämaaduttavakin aika, kun ei voinut oikein tietää mistään mitään, niin itselle oli paljon niin kuin hyötyä silloin sun videoista, että mulle tuli siitä semmoista, niin kuin just mitä sä kuvailit, niin sitä konkretiaa tavallaan niin kuin vähän maata jalkoja alle. Että kiitos vaan siitä, koska se mä luulen, että se vähän niin kuin on pelastanut mun omaa niin kuin mielenterveyttä. Että niin kuin sinä ja sitten Juho Lyytikäinen ja ketähän muita silloin oli, vaikka ketä kaikkia, niin siellä on niin kuin sekä semmoisia, ketkä on tehnyt niin kuin videota vähän semmoisella epäterveellisellä tasolla, että siellä on niinku möyhötetty liikaa sitä totuutta, mutta sitten niinku mun mielestä sun videot on ollut semmoisia, just niin kuin sä sanoit, niin niinku jalat maassa, semmoinen fiilis, että siitä tulee semmoinen, että se vähän niinku asettaa omikin ajatuksia niinku järjestykseen. Joo. Hieno kuulla. Hyvä, jos on ollut hyötyä. Että... Joo. On ollut. Ja muutenkin niin tuo just itsekin on niin kuin käynyt läpi sitä yksinäistä polkua tavallaan, missä niin kuin jotenkin se ehkä se juttu on just se, että on niin kuin lapsesta asti ehkä kokenut, että on jotenkin vähän erilainen kuin muut, niin sitten se on just se, että mikä se on se juttu, niin kuin, mikä se juttu minussa on, niin muut ihmiset on tavallaan tosi isoja peilejä siihen,
Ja se on mun mielestä tosi hauska ilmiö nykyään tämä internetti siinä, että mä voin niin kuin sanoa ihan niin kuin suoraan sillä, että mä oikeastaan tuolla Tero Suhonen oli mulla vieraana, mä sille vähän niin kuin sanoin samalla, että mä haluan sanoa, että mulla on vähän taas niin kuin tässä semmoinen olo, kun joku isoveli olisi tullut tänne niin kuin seuraa juttelemaan, että niin kuin me ne tavallaan niin kuin ollaan peilejä toisillemme ja niin kuin tuetaan toisiamme, vaikkei me välttämättä niin kuin tunneta, niin siitä aina niin kuin saadaan semmoista vertaistukea, kun katsotaan näitä toistemme videoita ja sit tavallaan kun me ollaan kaikki yksilöitä, niin sit se on semmoista täydentävää niin kuin tapahtumaa se peilaaminen joskus. Mutta niin mä halusin vaan sanoa siitä, että mulla tulee semmoinen olo just, mihin me ollaankin menossa kohta, että tässä niin kuin tapahtuu niin positiivista semmoista perheen kokoontumista niin kuin sellaisessa niin kuin heimomeiningissä, niin se on kyllä tosi hienoa niin kuin aikaa siinä mielessä. Joo, kyllä. Ja sitten toi on niin kuin mielenkiintoinen juttu, tämä just, että yksilöitähän me ollaan, se on totta, että tämä on hieno matka, että tavallaan me saadaan olla niin kuin yksilöinä täällä niin kuin ikään kuin niin kuin hienossa, kauniissa rakkauden oppikoulussa, että meillä on oma keho ja omat rajat, ja se on paljon siinä harjoittelua, että me tunnistetaan sitä omaa itsenäisyyttä ja omia rajoja, ja mä oon sanonut, että tämä oikeastaan kun alkoi tämä pandemia-aika, niin tässä tulee tavallaan kaikkein isoimpana tulee rajojen vedon teema. Se on kaikkein isoin henkinen harjoitus, missä mun rajat kulkee yksilönä, ja missä meidän rajat kulkee yhteisönä, niin kuin kansakuntana. Kuinka paljon me annetaan sen paineen tulla läpi ja mihin kaikkeen me suostutaan. Se on niin kuin se kysymys, mikä meille esitetään ikään kuin näiden tapahtumien kautta. Et siinä mielessä ei ole mitään pahaa tai sellaista pahaa, miten me yleensä ajatellaan, että se on vaan testaaja tai jossain määrin, mä oon sanonut, että jos pystyisi näkemään sen ystävänä, joka opettaa, niin sitä me saadaan niin kuin yksilöinä käydä läpi nyt justiin. Mutta sitten tuohon paradoksiin, että me ollaan myös yhtä. Me ollaan erillisiä, mutta me ollaan myös yhtä. Ja mun mielestä tässä tullaan niin kuin tähän, kun sä sanoit, että tunnistaa jonkun tutun hahmon, tutun energian. Tunnistaa vähän, että tässä on mun heimoa. Tässä on mun porukkaa, niin se on paljon sitä energeettistä resonanssia, mihinkä itse on kytkeytynyt ja mikä on se oman sielun, oman essenssin värähtely. Ja sitten kun se on samantyyppinen sillä toisella henkilöllä, niin se tuntuu kotoisalta, että me ollaan ikään kuin samaa ja se resonaatio on sama. Ja silloin ihmisillä on hyvä olla ja yleensä löytyy niin kuin tämmöistä hyvää harmoniaa ja löytyy vuorovaikutusta, on helppo olla vuorovaikutuksessa, koska ollaan niin sanotusti samalla sivulla energeettisesti. Ja näin kai se on niin kuin kaikissa ryhmissä sitten, että oli se mikä tahansa se, niin ihminen voi tunnistaa siitä, että hei, tämä on mun porukkaa tai mun heimoa. Ja näin mä uskoisin, että tässä ajassa niin kuin on vähän semmoinen pyyntökin, tämän ajan pyyntö ja vaatimus, että menkää hei kaverit yhteen, että kokoontukaa yhteen, että tämä myös jotenkin tämä aika niin kuin on sellainen, että tämä on myös sillä aika rankkaakin aikaa, niin sitten me myös tullaan siihen, että hei, me tarvitaan myös toisiamme, että se ei ole huono juttu oikeastaan, että me mennään niin kuin siihen, että me ei oikein itse enää yksinäisyydestä löydetä sitä täyttymystä, voisi sanoa sillain, että me tullaan siihen, että hei, meidät on luotu tänne ihmiskunnaksi ja niin kuin keskinäiseen vuorovaikutukseen, ja me itse asiassa täydennetään toisiamme, plus me rikastetaan toistemme elämää. Niin, se on mun mielestä hieno ajatus. Ja sitten mulla ainakin se yksinäisyys myös niin kuin liittyy siihen, on liittynyt koko elämän ajan, että ei oikein ole löytynyt sitä heimoa. Niin sitten ei ole niin hyvä olla niissä isoissa ihmisjoukoissa, koska tuntee olonsa vielä yksinäisemmäksi siellä, koska ei löydä sitä yhteyttä, ei löydä sitä kosketuspintaa, mutta sitten se muuttuu, kun yhtäkkiä alkaakin löytää, että
tuleekin iso joukko, jossa kaikkien kanssa rupeaa löytää yhteyttä, niin sitten siitä tulee tosi rikasta. Tällaisia mietteitä tuosta. Joo, kyllä. Ja sitä juuri niin kuin munkin täällä kommenttisektiossa on joskus jo viime kesästä on tullut semmosia. Mä tein semmoisen videon kuin Tähteläiset, missä mä yritin ainakin vähän niin kuin avaa sitä mun ajatusta, että mitä se tarkoittaa. Niin siinä tapahtui semmoinen, että mä järjestin silloin, tai mä olin kuin ajatuksen tasolla järjestämässä jotain niin kuin tapahtumaa sen niin kuin videon ansiosta, koska siellä joku laittoi viesti, että jollain toisella kanavalla oli tehty tällaista, että oltiin järjestetty jotain tapahtumia, missä fyysisesti tavattiin, niin mä ajattelin, että no kyllä mä voin järjestää. Ei se mulla ole mikään niin kuin silleen, niin kuin vaikea juttu, että siinä on semmoinen oinas energia minulle siunattu, niin kyllä se hoituu, mutta siinä oli se justiin, niin kuin mikä siinä on ehkä se kysymys on se, että mitä sitten niin kuin isompi porukka on järjestämässä, niin sen isompi porukoita saadaan kasaan. Että sen takia toi on aika hieno toi juttu, mitä te teette, koska joo, kyllä näitä on niin kuin vähän siellä täällä erilaisia tämmöisiä samanlaisia niin kuin idealla, että tämä valo tulee Pohjolasta juttu. Mutta se on kiva justiin, että on vähän erilaisia porukoita, koska sitten on myös erilaisia ihmisiä, keille niin kuin, sopii erilaiset asiat just sen tavallaan sen yksinäisyydenkin kautta. Että kun me ollaan, jotkut ihmiset vaan saattaa niin kuin enemmän tuntua omalta. Ja sitten se voi tuntua se turva, että se on siellä. Ja niin. Mutta joo, on ollut kyllä paljon niin kuin kommenttisektioissa varmaan senkin takia sitten niin kuin kysyntää myös tästä aiheesta, tästä kotiinpaluu asiasta, että siellä on munkin kanavalla paljon kyselty siitä. Niin näköjään mentiin melkein jo tähän aiheeseen, niin haluaisitko vähän kertoa siitä teidän kotiinpaluuyhteisöstä? Joo, mieluusti siitä kerron. Kyllä se on semmoinen hieno projekti, mikä on syttynyt joskus silloin oikeastaan aika pian, kun täällä maailman tilanteet alkoi muuttua ja huomasi silloin, että sehän oli jonkunlainen semmoinen iso tapahtuma maailmassa, kun toi pandemiahomma niin kuin starttasi. Et silloin kyllä niin kun alkoi tapahtua isoja asioita, että siellä syntyi sitten ensimmäiset semmoset, mulla syntyi semmoset niin kun ajatukset siitä, että nyt olisi hyvä hiukan semmoisen organisoidummin ja muut niin kun laajemmin alkaa tekemään sellaista jonkunlaista yhteisöä, missä samahenkiset ihmiset, jotka tunnistaa tämän maailman tilanteen ja joilla on myös semmoinen sydämessä syttynyt se semmoinen kutsu tähän kotiin paluuseen. Voidaan kohta puhua ehkä siitä filosofiasta enemmän, että mitä se tarkoittaa, että siinä takanahan on tosi kaunis filosofia, että mitä kotiin paluu on yksilölle. Mutta siinä niin kuin syntyi se sitten se, että hei, että kasaannutaan yhteen, keräännytään yhteen. Ja sitten meni aikaa ja mä sain sitten siihen mukaan. Me itse asiassa kokeiltiin semmoisella toisella vähän isommallakin porukalla jossain vaiheessa saada startattua, mutta jostain syystä se aika ei ollut kypsä silloin, sanotaanko, että siitä on ehkä 1,5 vuotta aikaa, niin se ensimmäinen yritys, että se ei jotenkin vaan lähtenyt. Ja sitten nyt sitten helmikuussa, niin Henna-Maria Vermeulen, Antti Launonen ja Sami Nuora ja minä, niin perustettiin sitten yhdistys. Ja se haluttiin, että se on yhdistyspohja, että sillä on joku niin kuin maallinen rakenne, sillä on joku muoto, että se ei ole vaan joku
verkkosivusto, vaan että se ihan konkreettisesti on myös olemassa silloin niin kuin syntymähetki, ja sitten se on jotain. Ja meille tuli se yhdistys kaikille, että se on hyvä fiilis, koska sitten se on jotenkin suomalaisuutta, että tämähän on tämmöinen yhdistyksen luvattu maa. Ja sitten me ajateltiin, että se, no siitä voi tulla monelle sit fiilis, että no tämä on tällaista puuhastelua, että tämmöinen niin kuin yhdistyksiä nyt on siellä täällä ja näin. Mutta se ei ole se juttu, vaan se kotiinpaluun henki on se juttu, että mikä se on. Että se ei niin paljon ole merkitystä, olisiko se ollut yhdistys tai mikä ikinä se muoto olisikaan. Että se ei ole se juttu siellä nyt, että se on myös rekisteröity yhdistys, vaan se on kotiinpaluu heimo. Eli se on se juttu, se kotiinpaluu heimo. Ne ihmiset, ketä siellä ollaan. Ja me startattiin sitten, vaikka se luotiin niin kuin helmikuussa, niin me ruvettiin rakentamaan sit pohjaa, eli nettisivua ja siitä rakenteita, mihin ihmiset voi. Me luotiin filosofiaa, me luotiin arvopohjaa, ja se arvopohja on hyvin isossa roolissa, eli kun ihminen tulee sinne yhteisöön jäseneksi, niin hän lukee sen arvopohjan, hyväksyy sen ja klikkaa, että mä hyväksyn nämä arvot. Ja se on tosi tarkkaan mietitty, että ne on niin kuin rakkauden, vapauden niin kuin lähtökohdista kirjoitettu kaikki ihan konkreettiset arvot. Ja sitten ihmiset ikään kuin sillä hyväksymällä sitoutuu noudattaa sitä arvopohjaa. Ja se tietyllä tavalla on myös semmoinen vähän, että jos se ei tunnu susta hyvältä, niin sit sun ei ehkä kannata tulla. Et se ei ole varmasti sua varten, mutta sit jos se ikään kuin resonoi, että tämä on hieno juttu, mä allekirjoitan just nämä samat arvot ja mä haluan just tämmöisiä ihmisiä löytää mun elämää, niin se on hyvä paikka silloin, että siellä on tavallaan sitten se ei ole vaan jotenkin nopeasti kyhätty, vaan se on tarkkaan mietitty, että minkälaiset rakenteet, ja sitten me luotiin sinne niin kuin ne osa-alueet, että mitä heimo niin kuin lähtee tekemään, mikä on ne konkreettiset jutut, mitä heimo lähtee tekemään, ja sitten kun me saatiin ne sinne sivustolle, ne oli aika niin kuin kesällä sitten avata tämä ensimmäinen heinäkuuta. Eli ei ole kovin kauaa vielä siitä, kun me ollaan avattu kaikille sitten avoimeksi tämä, ja se on edelleen kaikille avoin, eli kotiinpaluuheimo.fi, niin sieltä se löytyy, kotiinpaluuheimo.fi, niin jokainen voi käydä niin kuin siellä sivustolla katsomassa, tutustumassa, hei, että minkälaisesta jutusta on kysymys. Me ollaan vähän avataan siinä sitä juttua. Ja sitten sä klikkaat sisään ja ne arvomaailma, jos se kohtaa, niin sä tuut sinne sisään jäseneksi. Meitä on kohta 1000 ihmistä siellä. Me ei olla yhtään oikeastaan markkinoitu mitenkään ulospäin sitä, että ihan tosi vähän. Että jotain sähköpostilistalla vähän laitettu jokainen meistä. Antti on kertonut jossain YouTube-videoissaan ja näin, mutta sen aika ei ole ollut vielä ikään kuin tulla isommin ulospäin näkyväksi. Että meillä on sillain mun mielestä tosi hienosti lähtenyt ja sen löysi niin kuin sellaiset ihmiset, jotka on jollain tavalla heti siinä pioneerina, ne huomasi, että hei, tämä on mua varten ja mä haluan olla mukana tässä. Ja me ollaan lähdetty nyt sitten tekemään näitä hankkeita, että tämän porukan voimin ollaan niin kuin startattu tätä. Ja nyt sitten, kun tulee uusia, niin sä voit heti sitten uutena jäsenenä niin kuin katsoa, että mitäs projekteja on mukana, mitkä mua kiinnostaa, mihinkä mulla on ehkä annettavaa, ja sitten sä lähdet mukaan niihin. Että meillähän on hyvin vahvasti niin kuin omavaraisuus on yhtenä tosi isona teemana, luonnonmukaisuus, terveys, eli miten me hoidetaan terveyttä, tosi iso teema ylipäätään, että koska se on yhteiskunnassa hyvin paljon niin kuin väärinpäin käännetty. Että meidän niin kuin terveyssuositukset ja tavat, millä hoidetaan terveyttä, niin ne itse asiassa niin kuin, huonontaa terveyttä, lisää sairauksia. Niin sitten kääntää se oikeinpäin, että miten ihmiset on tai ihmiskunta on silleen luonnollisissa tiloissa näitä asioita hoitanut. Että tämä on silleen niin kuin laaja juttu, ja tämä on se. Mä sanoisin näin, että jos tämä jakaa niin kuin sisäiseen ja ulkoiseen, niin tämä on se ulkoinen puoli, mistä mä nyt puhun. Että siellä on yhdistys ja nämä projektit, mutta vielä ehkä semmoisena isompana juttuna on tämä, mistä säkin sanoit, eli tämä yhteen tuleminen, yhteen kuuluvuus, saman heimon löytäminen, toistemme kanssa yhteyden luominen. Eli käytännössähän nyt vähän yritetään, tai aika paljonkin yritetään erottaa ihmisiä, paljon niin kuin saada ihmiset omiin kopperoihinsa, kaupunkeihin, pieniin asuntoihin, missä ei oikein
edes naapureita ei tunneta enää ja ollaan hyvin eristäytyneitä toisistamme. Ja sitten tuon kotiinpaluheimon idea onkin päinvastainen, että hei, samanhenkiset ihmiset voi muuttaa maaseudulle, kyläyhteisöihin, alkaa elää yhteisöllistä elämää. Sitten ne, jotka haluaa taas kaupungissa elää kotiinpaluu hengen mukaisesti, niin löytää siellä kaupungeissa toisiaan, voi tavata helposti toisiaan. Toi sivusto auttaa siihen, että kun sä katot, klikkaat sieltä, että ketäs mun alueella on niin kuin heimolaisia, niin sä löydät sieltä samanhenkistä porukkaa. Ja se on koko Suomen laajuinen verkosto. Että se on mun mielestä niin kuin synty tarpeesta. Että se ei syntynyt siitä, että meidän pitää yrittää saada tämmöinen, vaan että se tarve on olemassa ja me vaan luotiin se rakenne ja sitten ihmiset tulee sinne, koska se tarve on luonnollinen ja orgaaninen. Ja tähän me luotetaan, että se kasvaa tavallaan vaivattomasti. Että se on ehkä tämän ajan semmoinen henki, että jos joku ei kasva vaivattomasti, että toki se vaatii, niin kuin aina kaikki vaatii työtä, mutta se voi olla hyvää, ilolla tehtävää työtä. Niin kun sä teet sitä työtä, niin sit se lähteekin orgaanisesti kasvamaan ja sä vaan huomaat, että okei, mites tää nyt kaikki vähän tukee toisiaan. Ja, että mun mielestä se maaperä on hyvä tällaiselle jutulle nyt. Todellakin. Siis tuo on semmoista, mä luulen, että mitä ihmiset on sielun tasolla, jos voisi sanoa näin, niin ehkä odottanut tosi kauan. Ja mä ajattelen, että mä, niin kuin Sami Nuorankin kanssa joskus ekan kerran, kun pidettiin tämmöinen podcast-tapaaminen, niin siinä tuli silleen hauskasti, että kun se on just se, että kun me puhuttiin niin kuin keskenämme myös, niin se on aina kun toinen puhuu, niin se avaa semmoisia mielikuvia ja sitten sä pääset semmoiseen niin kuin maailmaan. Ja sitten siellä, jos on tämmöisiä yhteisöjä, missä niin kuin tehdään sitä samaa, niin se on niin kuin semmoinen niin kuin luomisen ihan mahtava niin kuin taivas. Niin kuin, mitä tehdään tänään niin kuin sille, että... Että just se, että se yhdessä tekeminen, että tehdään semmoisia asioita, missä ollaan niin kuin siinä omassa ytimessä, tehdään sitä, mitä ollaan tehty ehkä aina, mutta se, että kun sitä tehdään jossain merkityksessä, missä se myös se sun oma tekeminen ehkä saa myös merkityksen siihen yhteisöön ja niin kuin muihin ihmisiin tulee se sun tekemisen vaikutus, eikä tehdä sitä vaan siellä omissa pikkukopeissa tavallaan. Vaan että se tulee jotenkin johonkin yhteiseen semmoiseen niin kuin valoon jotenkin. Miten se sanoisi, mutta että se on jotenkin, mä näen sen silleen just niin kuin taas, mulla tulee semmoisia ajatuksia esimerkiksi, että miksi ei voisi olla vaikka joku bändi, että, tai jotain tämmöistä, että missä porukka niin kuin harrastaisi taidetta ja tämmöistä, niin kuin, että missä saadaan sitten parannettua sitä niin kuin sielun tasolla taas sitten tämmöisiä asioita, että niin kuin kaikki on niin kuin periaatteessa mahdollista myös niin kuin tälle, että kun ihmiset tulee mukaan siihen, niin sitten siellähän toimii kuitenkin tietynlainen demokratia, että siellä sitten niin kuin voidaan niin kuin silleen sanoa siitä omasta palosta, että miksi mä oon tullut tänne, että mitä mä haluaisin täällä tehdä. Ja niin kuin, että tuossa tulee vaan itselle tosi paljon semmoisia niin kuin ideoita heti, että vau, että onpa hieno juttu. Joo, se on just näin, ja siellähän ei ole niin kuin kiveen hakattu mitään. Ne on aihioita, jotka voi lähteä, niin kuin, mitkä me ollaan laitettu sinne. Tässä on tämmöisiä aihioita, mihin voi tulla yksilöt tekemään yhdessä luomaan jotain, mitä me ei itse tiedetä vielä. Eli me ollaan niin kuin sanottu, jollain tavalla vähän se on semmoinen sivusloganikin sille, että me ollaan luomassa jotain, mitä me ei itsekään vielä tiedetä, mitä siitä syntyy. Eli me vaan tullaan yhteen ja me luotetaan, että se tietoisuus ja viisaus, sama viisaus, joka toimii meidän kaikkien kautta, niin kuin johdattaa. Se on niin kuin johdatuksessa olemista. Ja sitten voidaan, niin kuin, että sinne syntyy just, että on ihmisiä, joilla on erilaisia intohimon kohteita ja osaamisalueita, ja jokainen saa toteuttaa itseään siellä, ja kaikille on paikkansa, niin kuin tiedetään, että vaikka musiikki, että miten
aliarvostettua se on vaikka peruskouluissa, että se on tavallaan, että se kaikki meidän yhteiskunnassa tietyllä tavalla, mitkä rikastaa tuo elämää, elämän makua, yhdistää sydämiä, avaa sydämiä kenties, avaa jopa sydämiä, niin ne on aika painettu aika alas. Ja sitten hyvin paljon semmoista korostettu sitä mekaanista ajattelua ja sitten täällä taas on mahdollisuus herättää se luonnollinen elämä, jossa niin kuin kaikki se elämän hyvä, kiireettömyys ja kaikki, mikä sellaisessa tilassa lähtee luonnollisesti kukoistaa, niin saa kukoistaa. Että mun mielestä just vaikka esimerkiksi musiikki ja tanssiminen ja tällaiset asiat esimerkkinä nyt vaan, niin nehän lähtee kukoistaa niin kuin rauhan tilasta, missä on kiireetöntä aikaa. Sitten jos ei sitä ole, niin monesti niitäkään ei sitten tule. Ehkä sitten jossain juhlissa tai näin, mutta jos me ajatellaan niin kuin alkuperäisiä kulttuureja, luonnollisia, sisäsyntyisiä kulttuureja, niin se on aika isossa roolissa ollut siellä tällaiset, mitkä meille voi näyttäytyä meidän mekaanisessa suorituskulttuurissa, että ne on turhia hommia, että kun ei ne tuota mitään. Mutta sehän ei ole ollenkaan totta. Niin. Mulle tuli heti tässä pitää jakaa nyt, kun tulee, on vielä mielikuvaan semmoisena tuorena mielessä. Niin mä olin tuolla lauantaina Vaasassa, pidin semmoisen puheen. Mä puhuin vähän tästä mun shamanirumpuhommelista ja siinä tuli semmoinen maininta siitä fyysisyydestä ja siitä, että kuinka ennen vanhaa se meidän niin kuin oma kieli ei ole ollut niin kehittynyt tavallaan vanhoissa yhteisöissä, niin se tavallaan se tulkinta tai se niin kuin itse ilmaisu on ollut vähän semmoista eläimellistäkin. Niin mulla tuli semmoinen mielikuva, että se on niin kuin nuotio, missä niin kuin, tavallaan joo, me ollaan ihmisiä, mutta niin kuin, tavallaan meillä kaikilla on semmoinen sisäinen joku eläin. Niin mä näin semmoisen nuotion, missä ne eläimet niinku tanssii yhdessä ja niinku pitää hauskaa. mutta niinku periaatteessa se just, että se jotenkin, että kun me päästäis semmoiseen just pois siitä mekaanisuudesta ja päästäisiin siinä itse ilmaisussa niistä traumoista vähän niinku puretaan ne traumat pois yhdessä just luomalla se turva sinne. Kun mä oon yrittänyt jotenkin selittää sitä itselleni ainakin, että se olisi jotenkin totta. Niin kuin musiikin kautta mä oon ymmärtänyt sen, että jos vaikka improvisoi, tekee jotain epämukavaa, eli improvisoiminen on niin kuin sitä, että musiikissa, että sä soitat niin kuin ilman nuotteja jotain ihan niin kuin omasta sieltä lähteestä, semmoista ihan niin kuin oksennusta voisi sanoa vaikka ne, mutta se kuulostaa ehkä hyvältä tai ei. Vähän riippuu kuulijasta. Niin se on sama juttu, että mitä siinä niin kuin mikä olisi se terveellisin niin kuin, tilanne luoda tollasta, niin se on just se, että sulla täytyy olla joku käsitys perusturvasta, että onko se sitten se biisin rakenne, mutta niin kuin, tavallaan mikä se siinä sitten jossain tämmöisessä uuden luomisessa, että hei, että nyt mä jätän tämän mun vanhan työpaikan, että miten mä voin saada sen perusturvan siihen, että mä voin sitten niin kuin manifestoida uuden niin kuin tilanteen itselleni nyt niin kuin tyhjästä tai tällaisesta, niin se on just, että mitä meillä, ehkä niin kuin, että mitä meillä on nytten juuri tässä hyvin tässä hetkessä, mistä me voidaan olla kiitollisia, niin tämä vaan tuli mulle jotenkin, että se meidän keho, että kun se rauhe ja se turva, kun me saadaan sinne, jostain asioista. Mä en tiedä, mistä sen sit voi saada, mutta itsellä se on tullut ehkä just siitä, että niistä vanhoista hyvistä elementeistä kuitenkin, että puu, elementti ja mitä nyt, vaikka niinku voisin kysyäkin tässä, että mä jotenkin tämmönen vähän sekaisin miten puhutan, mutta ja säkin varmaan oot saanut jo ideoita, mitä halusit sanoa tähän väliin, mutta vielä loppuu tähän se, että mä katson tuosta tuon omavaraisuuskuvan
teidän sivuilta, niin se, siinä on tommonen hobittimainen niin kuin talo. Ja siis mä oon nähnyt edellisen elämän, missä mä oon ollut hobitti, ja mulla oli just tommonen talo. Ja mulla oli oma piha, missä oli semmosia mua pidempiä jotain vihanneksia ja ties mitä kaikkea. Niin siis, mut kun se on just se, että niin kuin mikä on se, mihin me voidaan aina palata. Niin se on just se, niin kuin, tää on niin hullua, miten tää nyt tulee täältä, mutta siis se on just se koti. Et missä se koti on? Ei se ole välttämättä se koti myöskään niin kuin se konkreettinen talo, vaan se on se koti on se, minkä sä luot sinne niin kuin, talon sisällä, sun omas, niin kuin sun sisällä. Niin sitten tavallaan siinä on just itsellä ainakin ollut tosi vaikea se, että antautuu sille, että pyytää apua. Ja sehän, mitä sä sanoisit, niin kuin tähän nyt tuli vähän tämmöistä sekavaa, mutta... No joo, kyllä. Mä ainakin sain kiinni siis tosta, ja varsinkin toi loppu on hyvä, koska se johdattaa niin kuin meidät siihen kotiinpaluun toiseen osaan. Että tämähän on niistä ulkoista osaa, mitä mä oon nyt puhunut, mutta se tärkeämpi osa on, mitä kotiinpaluu tarkoittaa sisäisesti. Että se on ensisijaisesti sisäinen matka. Ja kaikki, joita kiinnostaa kotiinpaluun sisäinen matka, niin yleensä niille sit resonoi ne arvot. Eli se, kun sen on löytänyt sen kotiinpaluun hengen sisältään ensin, niin tämä ulkoinen jotenkin, että siinä me kaikki yhtäkkiä ollaankin samaa mieltä, että tämä on se suunta, tähän me halutaan mennä. Se kutsuu ihmistä, joka on niin kuin sisäisesti kotiinpalaaja. Ja se, mitä se tarkoittaa niin kuin hyvin tiivistetysti, niin on sitä, että me tehdään nimenomaan kotiinpaluun matkaa luonnolliseen tilaan meissä itsessämme. Että mikä on luonnollinen tila. Ja se on rauhan, rakkauden, levon tila, sisäinen tila, joka on joka hetki olemassa. Riippumatta ulkoisista olosuhteista, niin mä voin olla siinä. Se on jonkunlainen pohja tai semmoinen ankkuri, mihin mä voin ankkuroitua joka hetki. Ja toki niin kuin maailmahan on täynnä ihmisiä, jotka puhuu läsnäolosta ja siitä rauhan tilasta, mikä löytyy sisältä. Se on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin tämmöisten henkisten perinteiden, jokaisella mantereella oleva henkisen perinteen pohja, että me löydetään niin kuin luoja yhteys meidän sisältä, ja se on kotiinpaluuta. Ja siihen kuuluu tämä, mitä sä sanoit, että tämä, ja mä puhuin siitä jo alussa, siitä niin kuin kuoleman prosessista, että se valhe kuolee. Että se mentaalinen, valheellinen identiteetti, mikä me ollaan rakennettu itse, se on enemmän mielentason, ja sitten myös se meidän emotionaalinen kärsimyskeho, mistä vaikka Eckhart Tolle puhuu kärsimyskehona, joka kaipaa niin kuin koko ajan sitä ylä- ja alamäkeä, ja se kaipaa niin kuin negatiivisuutta, ja se kaipaa myös sitä niin kuin huippukokemuksia, ja elää niiden kahden välillä ja sen heilurin vaihtelusta. Että se tavallaan se rauhan tai se läsnäolo on meillä se ase, missä me koko ajan se hyvällä tavalla kuolee pois. Eli kun kärsimyskeho kuolee pois, niin on vähemmän kärsimystä. Se tarkoittaa sitä, että me ollaankin enemmän tässä ja me ollaan enemmän toistemme kanssa läsnä ja me huomataankin, että ei olekaan mitään. Ja mun mielestä sitten vasta niin kuin tämän homman jälkeen me päästään tähän, mikä on nyt itse asiassa monien henkisen kasvun tämmöisten kulkijoiden, jotka on vuosikausia tehnyt, niin on tullut sitä ihan niin kuin puhutaan traumatyöstä nytte. Että nythän se on ihmisten huulilla, ja se on ihan totta, että se on tämän ajan, niin kuin, se on tämän ajan juttu nyt, mitä me ollaan tekemässä. Eli me mennään niin kuin varhaislapsuuteen ja sinne kehityksellisen trauman äärelle ja siihen, kun sua ei ole huomioitu, ja ne on herkimmät alueet, ja se on meidän niin sanottu vauvakeho, ja se ei enää tottele ikään kuin semmoista niin kuin lujan menetelmän, tämmöisten niin kuin rajujen parannusmenetelmien niin kuin käskyjä. Eli ainoat asiat, mitkä voisi taas sitä osaa meissä, sitä kehityksellisen trauman osaa, niin mitkä siihen voi auttaa, niin on lempeys, pehmeys, hellyys. Eli mennään ihan erilaiseen energiaan, mennään hyvin niin kuin semmoiseen... Se vaatii niin kuin herkkyyttä ja se vaatii
aikaa ja se vaatii pysähtymistä, että jos me ajatellaan, että on vauva, jolla on joku hätä, niin mitä sä teet sille, niin eikö niin, että sähän hyvin pehmeästi, hyvin rauhallisesti alat ehkä niin kuin paijaamaan tai ottaa syliin ja ehkä jotain hyräilemään tai jotain, niin se on sen kaltainen se energia, mitä me kaikki kaivataan niin kuin siinä osassa meitä, joka on sinussa ja minussa yhtä lailla ja kaikissa muissakin. Mutta sen pinnan ravistelu, mikä on ollut nyt mun mielestä niin kuin jo muutamia vuosia tarpeellista, niin se on ollut tosi hyvä vaihe ja tarpeellinen, mutta nyt tästä eteenpäin me ei enää ikään kuin päästä sitten tätä kotiin paluun matkaa ikään kuin, koska se tulee vastaan siellä, se herkkä osa, se niin sanottu vauvakeho. Ja sitten kun mä näen, että me ollaan niinku kerroksittaisia, että meillä on tämä ihmistaso, missä on meidän niinku se koko kehityskaari vauvasta tähän päivään. Kaikki ne tapahtumat, mitä siellä on, niin se on se tietenkin se tärkein ohje, tärkein tavallaan, mitä kautta me päästään sinne tärkeimpien omien kasvupaikkojen äärelle. Ne on myös omat sukulinjat, isän ja äidin puolen jutut, meidän oma ydinperhe ja niin edespäin, ja siellä, mitä on tapahtunut tavallaan lapsuuden ympäristössä. Siitä me ei päästä karkuun. Mutta sitten yhtä aikaa mä oon huomannut, että me tehdään niinku sielunmatkaa. Eli edelliset sielun kokemukset voi tulla niin kuin yksi kerrallaan käsittelyyn. Et me voidaan käydä jotain tiettyä niin kuin sielunmatkan teemaa myös yhtä aikaa tämän niin kuin traumatyön kanssa ja tämän oman niin kuin tämän elämän parantumisen matkan kanssa, jos saat kiinni, mitä tarkoitan. Eli siellä yhtä aikaa on myös sielutaso olemassa. Sekin on jokaisella meistä. Joo, niin, että tämä on mielenkiintoinen tämä, että kuinka monikerroksinen se parantumisen matka on, koska kotiin paluu on parantumista. Kotiin paluu on paranemisen matka, ei yhtään enempää eikä vähempää. Ja sitten mä näen, että kun ihminen on parantunut, niin se ei ole enää fanaattinen, se ei ole enää, siellä ei ole sellaista vihan, niin kuin, että se viha on tervehtynyt, että se on muuttunut voimaksi, joka on kunnioitusta herättävää, mutta se ei satuta koskaan enää ketään. Niin sellainen on parantunut ihminen. Se ei hyökkää enää mihinkään, enkä kenenkään päälle, koska se on löytänyt sen rauhan. Ja se on siitä rauhan tilasta käsin toimii, mutta se myös kykenee toimintaan. Että silloin, kun me ollaan ehkä siinä pelon tilassa vielä, niin me saatetaan vetäytyä pois. Siellä on se hermostollinen ylikuormitus ja ihminen hakeutuu vaan niin kuin hiljaisuuteen, eikä uskalla tulla näkyväksi tähän maailmaan. Ja nyt meitä pyydetään, varsinkin meikäläisiä eli miehiä, pyydetään niin kuin ottaa meidän paikka täällä, meidän rooli täällä. Ja silloin mä uskon, että kun parantuneet miehet, enkä mä tarkoita, että tarvii olla jotenkin niin kuin täydellinen ja valaistunut ja näin, mä en puhu siitä, mutta se kuitenkin parantuneet miehet yhdessä, niin voidaan luoda sitä turvaa, kun siellä ei enää tuu sitä hyökkäilyä, siellä ei tuu sellaista, että tämä on, niinku se, tää on tosi kaunis, iso juttu tämä koko kotiinpalu, että mulle tämä on niinku tavallaan elämänmittainen matka, ja tämä on Jaakko Muhosen tavallaan termi alun perin, keneltä mä oon häneltä niinku tämän kuullut, ja hän on tavallaan tuonut sen, että mitä ihmiskunta tekee, niin se tekee kaunista kotiinpaluun matkaa, niin se on. Siinä on hieno energia ja tämä oli hyvä, että me tultiin niinku tähän, että tämä on niinku se ulkoinen puoli ja sitten on tämä sisäinen puoli. Ja tämä on mun mielestä se tärkeämpi, koska jos ei me tehdä tätä kotiinpaluun matkaa, niin me ei oikein voida tehdä terveellä tavalla sitä ulkostakaan. Et sinne se sisäinen ikään kuin keskeneräisyys tai sairaus myös alkaa näkyä siinä ulkoisessa, koska kyllä se niin päin vaan menee se universaalin laki, että sisäinen luo ulkoisen. Kyllä. Joo. Mulla oli tossa joku, mihin mun piti tarttua, mutta sitten se taisi mennä jo. Se tulee varmaan kohta. Mutta siis toi on tosi hyvä just, niin se mun piti sanoa, että mä voin omalla kanavallani käyttää itseäni esimerkiksi esimerkkinä tässä, kun oon aika avoin kuitenkin niin kuin omasta elämästäni ja tälleen. Mutta mulla siis itsellä
mä ajattelen, että tämä viimeinen 3 vuotta, tämä maailmantilanne, mikä on ollut tämmöinen vähän valheellinen, ei ihan vähänkään valheellinen, oikeastaan niin kuin, tavallaan on tuonut esille semmoisen ison suunnitelman ja tämmöisen niin kuin järjestelmällisyyden tässä järjestelmässä, missä me ollaan vähän niin kuin vankeina oltu sielun tasollakin ehkä, että kun ei oteta sitä, on semmoisia niin kuin laatikoita, mihin yritetään saada ihmiset tappelemaan keskenään, niin mullekin on niin kuin, siis mä oon käynyt läpi semmoisen ihan älyttömän prosessin, mitä mä luulen, että jos niin kuin miettii tarkkaa isommassa laajemmassa kuvassa, niin mä veikkaan, että sielun tasolla me ollaan 3 vuoden aikana käyty enemmän, mitä me ollaan niin kuin oikeasti käyty moneen 10 vuoteen. Että tää on ollut niin rankkaa aikaa monille itselleni, varsinkin mä voin kertoa ihan esimerkkiä. Esimerkiksi 2020, mä muistan, me oltiin jossain mun koulukavereiden kanssa bileissä ja mä kävin keskustelun erään ystävän kanssa tai koulukaverin kanssa vähän politiikasta ja mä olin vähän kiinnostunut tuosta perussuomalaisista silloin, että mulla tuli semmoinen jakso, että mä alkoi kiinnostaa kaikki politiikka sen takia, että mä olin tosi väsynyt siihen, että miten niin kuin asiat menee ja ei toimi mun mielestä. Niin sitten mä niin kuin menin itse laittaa jalkaa sinne väliin, mutta mä muistan semmoinen asenteen, että se oli vähän semmoinen puolustuslinja. Ja mä käytiin silloin tämän kaverin kanssa keskustelu ja hän itse on niin kuin tavallaan vasemmisto puolella ja mä sitten siinä vähän toisella puolella, niin siitä jäi niin kuin semmoinen paha maku siitä keskustelusta. Et mä muistan, että mä olin tosi jotenkin ylimielinen ja semmoinen siis puolustuslinjalla, että se just, että se, niin kuin se fysiikka ja se niin kuin ne rajat tavallaan oli jotenkin niin kuin liian voimakkaat, että tässä niin kuin ajassa on niin kuin sekä opeteltu niitä rajoja siltä puolelta, että minä asetan rajoja, mutta se on tosi tekopyhää, niin kuin, että jos vaan itse asettaa rajoja eikä niin kuin ottaa huomioon muiden. Että mulla on niin kuin käynyt sillä, että multa kylmettyi mun empatia tämän niin kuin maailman tilanteen aikana. Ja mä oon aina ollut semmoinen harmonioitsija, mä oon aina ollut muusikkona niin kuin semmoinen, että mä oon tottunut siihen, että mä vähän niin kuin luon semmoista harmoniaa siihen ympärilleni, ihan siinä vaikka jossain orkesterissa soittaessa. Mutta sitten siinä on ollut myös se hyvä puoli, että sitten on oppinut olemaan vähän ilkeä, niin kuin ei ilkeä, mutta sillä, että ei ole liian kiltti. Että se on ollut kyllä hyvä kokemus myös, niin kuin käydä siellä ääripäässä. Mutta tavallaan niin kuin tämä mun podcastin nimi Harmonian lähteelläkin tulee siitä, että mä oon niin kuin palannut takaisin siihen mun oikeaan olemukseen, joka on semmoinen harmonian luoja. Mutta nyt mulla on ne terveet rajat sen takia, että mä oon myös oppinut, että myös niin kuin mun täytyy niin kuin kunnioittaa muiden rajoja. Mun pitää myös niin kuin ottaa huomioon muiden rajat. Mä voin vaan itse asettaa niin kuin muille, niin kuin, että ei, tämä ei ole hyvä. Että kun se on just ollut sitä puolustuslinjaa, että kun mulla on siellä itsellä sisällä jotain, mikä tuntuu pahalta tavallaan, niin sitten on joutunut tavallaan niin kuin hyökkää vähän silleen niin kuin puolustaakseen sitä omaa todellisuutta tai tämmöistä totuutta. Niin mä vaan sitä halusin sen takia sanoa, koska niin kuin tässä ajassa, niin mä just eilen kävin tämän saman henkilön kanssa keskustelun ja mä niin kuin itkin hänen edessä sen takia, että mä niin kuin, no se ei liittynyt tähän samaan keskusteluun, mutta mä olin kuitenkin niin kuin pyytänyt häneltä anteeksi, että mä olin niin kuin käyttäytynyt niin huonosti. Ja sitten mä kerroin sen, että mistä se johtui, että on käynyt läpi semmoisen niin kuin parannusprosessin tässä ajassa, niin kuin moni muukin varmaan on jossain vaiheessa. Ja mehän niin kuin parannetaan koko loppuelämä, että se, tämä on just se, niin kuin se, että se on se niin kuin maataso on se, että joo, meillä on se niin kuin lapsuus tavallaan, meillä on se historia, että miten me voidaan niin kuin tietää, mihin me ollaan menossa, jos me ei tunneta sitä historiaa tavallaan, että
niin sitten se pääpilvissä juttu on just sitten ehkä nämä edelliset elämät. Et sitten, jos me ollaan vaan siellä niin kuin pilvissä ja mietitään juttuja, niin se ei välttämättä ole ihan terveellistä. Mutta ei sekään, niin kuin, että me ollaan niin kuin koko ajan jotenkin kiinni niissä siellä menneisyydessä, niin ei sekään ole niin kuin hirveän hyvä juttu. Että se on just jotenkin tuntuu, että täällä hypitää tämmöisissä ääripäissä koko ajan ja vähän kokeillaan, testaillaan. Joo, kyllä. Just näin. Ja sitten toikin, mihinkä lopetit, just, että kaikki voi mennä niin kuin mun mielestä niin kuin fanaattisuuden puolelle ja liiallisuuksiin, että myös niin kuin paraneminen ja siihen keskittyminen ja koko ajan niin kuin joku syväsukellukset ja muut, niin ei se ole, se on, niin kuin säkin sanoit, että ei se ole terveellistä, eikä se ole tarpeellista, että se paraneminen on parhaimmillaan ihan luonnollinen automaattinen prosessi, jos ihminen on vaan niin kuin sydämessään antautunut sille ja avautunut sille mahdollisuudelle, niin silloin mä sanoisin, että parhaiten sitä paranemista tukee se, että sä meet elämään, lähdet elämään, lähdet tekemään sun juttua, koska se kasvattaa, että mikä sun ikinä onkaan se intohimo, niin lähde rohkeasti maailmaan, lähde rohkeasti toteuttaa ittees, niin sitten tulee ympärille ihmisiä, tulee vaikka ihmisiä, jotka saa susta esiin sellaisia kohtia, missä, mitkä on vielä niin kuin parannusta vailla, että se rohkea eläminen tavallaan tuottaa sit myös sen paranemisen. Mutta sitten siihenkin voi mennä ääripäähän, että taas suorittaa niin kuin vaan jotain ulkoista elämää, niin kuin se on enemmän tämän maailman niin kuin tapa. Mutta myös mä näkisin, että myös tietyn, käytetään nyt lainausmerkeissä henkisen tien kulkijat, niin saattaa myös mennä liiallisesti siihen paranemisen prosessiin ja unohtaa niin kuin itsensä ja unohtaa oman elämänsä kokonaan ja sen, että täällä on itse asiassa aika siistejä juttuja ja meillä voi olla aika hauskaakin tällä matkalla ja itse asiassa mä sanoisin näin, että meitä kehotetaan kyllä, käytän nyt termiä, että valon tasoilla tulee kehotusta, että ottakaa vähän rennommin, että vaikka tämä on rankka aika, niin kyllä te voitte niin kuin ihan hymyillä ja nauraa ja juhlia elämää. Ja itse asiassa se elämän juhliminen ja kiitollisuus ja kaikki se luo sitä varmasti meidän toivottua tulevaisuutta ja sitä, mitä me minkälaista maailmaa me halutaankin. Tämä on jännä tällainen paradoksi, että tosi rankkoja juttuja ja sitten yhtä aikaa niin kuin voidaan kokea niin kuin suurta niin kuin, iloa ja rakkautta ja yhteyttä. Mun mielestä vielä enenevissä määrin koko ajan. Joo. Mulla tuli tosta mieleen, piti oikeastaan aikaisemminkin sanoa jo, mutta just toi niin kuin hauskan pitäminen, niin mulla on siis itsellä tullut semmoiseksi, selitän aina näitä samoja juttuja vähän, mutta mä pohjustan sen, koska se on tärkeä just kun sä otit tuon esille tuon sen lapsuuden ja sitten sen niin kuin edelliset elämät, kun jotkut voi miettiä, että mikä ihmeen edelliset elämät, että kun mä oon just lauantai oltiin Vaasassa Festiva Magikassa, niin siellä tuli esille, että siellä oli moni niin kuin ihmisiä tuli niihin vaikka workshoppeihin, missä tuli esille se, että he ei niin kuin tiedä näitä peruskäsityksiä ja siksi se on niin kuin välillä tärkeä, kun täällä puhutaan aika isojakin asioita, niin ehkä vähän avaa sitä käsitettä, että siis mitä niin kuin nämä konkretian tasolla nyt voisi olla ehkä tämä niin kuin lapsuuden taso, että miten se niin kuin vaikuttaa, miten nyt voisi vaikuttaa tähän hetkeen se mun trauma tai joku trauma tai joku tämmöinen, niin mä voin käyttää taas itteeni esimerkkinä, mitä mä niin kuin koin siellä Vaasassa. Se oli mielenkiintoinen. Siellä oli semmoinen kaunis hetkesi YouTube-kanavan, tämä Minna Kokin semmoinen workshoppi. Ja mä voin kertoa, mitä siellä muut koki, mutta mä voin kertoa itsestäni vähän, mitä mä koin siellä. Siellä piti niin kuin ottaa nimenomaan niin kuin mielikuvallisesti tämä meidän sisäinen lapsi niin kuin syliin. Niin kuin kuvitella, että me itse pidetään sitä meidän pientä lasta siinä meidän sylissä. Ja jotenkin siellä oli vähän semmoinen ilmapiiri ehkä, että siellä niin kuin oli vähän semmoinen, että ihmiset ehkä koki siellä vähän semmoista matalaa värähdettä.
semmoisia surun tunteita sieltä ehkä sitten monilla tuli. Mä oon aika herkkä itse aistin muiden energioita, mutta mulla itselläni tuli niin kuin ihan älyttömän hyviä ajatuksia. Mulla tuli siis semmoinen muisti, niin kuin, mä alkoin melkein naurattaa siinä tilanteessa, kun mä muistin semmoisen muiston, että kun mä olin pieni, niin mulla oli siis just varmaan, niin kuin, mä koen, että mulla oli varmaan joku tarve vähän protestoida pienenä sitten, kun mä olin isoäidillä vaikka hoidossa, niin sitten mä saatoin, niin kuin, se, mun täti kävi viikonloppisi kylässä siellä moikkaamassa, niin sillä oli semmoinen, se kutos jotain villasukkaa ja siinä oli semmoinen puikkoja siinä ja sitten se sanoi mulle, että Mikko ei saa sitten koskea tuohon. Sitten mä olin mennyt vähän ajan päästä tädille silleen, Mikko kokki, mikä ihmeen kokki. Sitten se oli mennyt kattoon, niin siellä oli puikko vedetty irti. Totta kai. Niin ja sitten siellä oli muutenkin tuli semmoinen mieleen, että mä oon niinku jo silloin pienenä lapsena, ihan niinku, mitä mä olisin ollut, joku alle kouluikänä, niin me ollaan käyty siinä parvekkeella mun istuun niinku kattoo kuuta. Että se on ollut, me ollaan käyty katsomassa avaruuskuuta. Et siinä, se vaan kuitenkin mulle tosi paljon niinku symboloi sitä, että se on niinku, ehkä se niinku meidän sisäinen lapsi on se meidän joku todellinen niinku semmoinen siemen meissä ehkä, että siinä on ehkä pientä niinku tekemistä jo sen edellisen elämän kanssa jo, koska se niinku tavallaan se portti siihen niinku edelliseen elämään on pieni siellä, kun sä oot lapsi, mutta mä ajattelen sitä enemmänkin semmoisena, että mä ajattelen, että meissä on semmoisia eläimellisiä elementtejä, mutta sitten meissä on myös niin kun, semmosia, niin kun ihan Suomen niin kun, tässä meidän niin kun, historiassa ja siinä kansan tarinoissakin tulee sille tämmöisiä olentoja, niin kun joku maahiainen tai joku, no, mitä nyt kaikkia onkaan. Niin nämä on, mulle tulee maahiaisesta heti semmoinen mieleen, että se on niin kun, puhdas, se on niin kun, semmoinen hyvä. Ja mun mielestä lapsen kaltaisuus on ehkä parempi sanoa, että me tullaan niin kuin hyviksi niin kuin toisillemme ja puhtaiksi. Että jotenkin siihen edelliseen elämään mä halusin vielä sanoa, että sitten on se toinen ääripää. Se edellinen elämä sit voi tuoda, niin kuin mulla esimerkiksi, mulla on siis ollut tosi kovia, sanotaan, että mä oon pitänyt semmoista miesten piiriä täällä yksin mun kotona. Yksin nyt pari vuotta, että mä oon niin kuin käynyt läpi semmosia fyysisiä, tosi kovaa kipua, mitä sit joutuu kanavoimaan semmoisella aika eläimelliselläkin tavalla, että se ei ole hauskaa. Ja se totta kai, niin kuin, että jos miettii sitä, että me pidetään ne tunteet tuolla sisällä, niin minkälaista tuhoa se tekee, niin mä ajattelen, että tavallaan siinä mielessä nuo edelliset elämät niin kun on tosi hyviä, jos ne saa sieltä niin kun mukaan jotenkin auttaa semmoset niin kun henkioppaat. Miksikä niitä kukaan ikinäkään sanoo, mutta musta tuntuu, että mulla on tullut niin kun semmoinen shamaani sielu niin kun tohon mun rinnalle jeesaa. Ja se on todellakin tuossa oikealla puolella, että se on aika semmoinen maskuliininen kaveri, että se on tosi kehollinen. Ja mä itse olen aina ollut aika niin kuin mielen tason tyyppi, että se kehollisuus on jotenkin ehkä se juttu myös tässä, että me enemmän tullaan kotiin sinne kehoon myös. Joo, kyllä. Monillehan se on niin kuin päinvastoin, että monet sitten yrittää löytää tietä pois täältä ja vähän uskonnokin on sitä tehnyt, että eletään tämä elämä ja sitten se alkaa vasta sitten taivaassa niin kuin sen jälkeen, mutta mun mielestä se on invertoitunut käsite, se on väärinpäin käännetty käsite, että todellisuudessa meidän pitää laskeutua tähän kehoon, näihin nahkoihin niin kuin täysin läsnä ja nimenomaan tulla kehollisiksi, täysin kehollisiksi. Ja tämä järjestelmä on itse asiassa luotu sellaiseksi, että meillä on mahdollisuus kokea niin kuin täysin tällaista taivaselämää tai euforista elämää tässä kehossa. Että meidän tämä energiajärjestelmä, jonka kautta niin kuin ikään kuin sielu pystyy tulemaan ihmiskehoon, niin
se yhdistyy sitten niin kuin meidän tämmöiseen eri, niin kuin energiajärjestelmään, sitä kautta sitten nadijärjestelmään ja meridiaanijärjestelmän kautta hermojärjestelmään. Ja tämän hermojärjestelmän eheytyminen eheyttää sitten kaiken muun. Meidän ikään kuin sisäelin ja tämmöisen umpieritysjärjestelmän, jossa puhutaan sitä hormoneista. Ja sitten sisäelinjärjestelmä, jossa mennään aineenvaihduntaan ja muu. Eli tavallaan kun se lähtee sieltä sisältä käsin, sen hermoston paraneminen ja tämän energian virtaaminen, niin tämä kehokokemus tulee muuttumaan. Ja sitten yhtäkkiä kaikki ollaankin kehollisia, koska kaikki haluaa olla kehollisia, koska se on niin hienoa. Että ei ole mitään niin siistiä kuin olla kehossa läsnä ja aistia energiaa. Ja mä väittäisin, että meistä tulee niin hienovaraisia ja herkkiä tässä prosessin aikana, että kun me puhuttiin äsken rajoista ja siitä, että mulla on mun rajat ja sitten sulla on sun rajat, että mä tunnen heti, jos mä sanon tai teen jotain, missä sä pikkusen vedät taaksepäin, vähän ehkä rupeat jännittyä, niin mä tunnen sen energian vaihteluna jo, että hetkinen, nyt mä menin jollekin alueelle, mihinkä ei, sä et halua nyt tällä kertaa mennä. Ja meidän ei tarvitse sanoa siitä, mutta mä automaattisesti aistin, enkä mä halua tulla sinne. Ja samaten sä, että me molemmat tavallaan vuorovaikutetaan siinä tilassa. Että ihmisistä tulee tosi hienovaraisia, energiaa lukevia, toista kunnioittavia. Ja myös oikealla tavalla sitten, kun se tilanne sen sallii, niin avoimia. Niin, että se ihan täysin se rakkaus vaan virtaa ja kiertää. Että mä uskon, että me ollaan niinku just aika semmoisessa, me ollaan niin kuin tulossa sieltä karkeasta, jopa niin kuin ehkä ihmiskunnan rappiotilasta lähdetään nyt sinne niin kuin uuteen tai niin sanottuun vanhaan, voisi sanoa, että siihen ikiaikaiseen. Paluu juurille tietyllä tavalla, että ihmiskunnan juurille tai siihen ihmiseen, ketä me ollaan, että nämä asiat, mistä säkin puhuit, tämä niin kuin ikään kuin henkinen perspektiivi ja nähdä asioita ja sielunmatka ja muuta, niin kuin se ymmärrys siitä, niin mä uskon, että se on ollut sisäsyntyisillä kansoilla, niin se on ollut ihan normaalia. Mutta tämä on nyt vaan niin kuin tässä sitten tämän erillisyyden ajan teema on ollut, että me hukataan itsemme tänne niin kuin sotien ja erillisyyden aikakauteen ja sitten löydetään takaisin kotiin. Ja nyt kun me eletään tätä vaihetta, kun me ollaan löytämässä, niin onhan tämä aikamoista löytöretkeä, että tulee aika hienoja oivalluksia ja tulee niin kuin hienoja päiviä, missä koko ajan, vaikka on samaan aikaan sitten brutaali juttu, koska se, että sydän aukeaa, herkistyy, niin kyllähän sä tunnet myös maailman niin kuin rankat jutut niin kuin lujempaa. Että ei se... Eihän se niin kuin, senhän takia ihminen on myös paljon sulkenut, koska on helpompaa olla suljettuna. Ja sitten nyt kun ei sille ole, sitä vaihtoehtoa ei ole enää, ei sua niin kuin siihen kannusteta, vaan avoimuuteen, niin silloin meillä pitää olla myös ne rajat kunnossa ja kaikki sellainen, ettei ihmiset ihan hajoile tähän. Niin, ja ettei tule vaan, niin kuin, että tavallaan just tässä on puhuttu tässä ajassa ihan hirveästi siitä niistä suojauksista ja ja se on mullekin ollut siis vähän semmoinen käsite, että mä en oikein ymmärtänyt sitä sen takia, että mä oon vähän niin kuin ajatellut niin, että se on tavallaan sitä pelkoa niin kuin suojaa itseensä tai jotain. Mutta ehkä se, niin kuin, se on nyt tullut mullekin niin kuin selväksi, että tässä ajassa kyllä se on tärkeää, että maadottuu siihen omaan energiaansa ja on jotenkin tietoinen siitä, että kun sinne tulee jotain, mikä ei kuulu sinne. Että mä oon kyllä huomannut sen, että niin, mitähän tuohon nyt sanoisi. Nyt mulla meni vähän ajatuksetkin sekaisin. Mä mietin, että mä sanon tähän väliin oikeastaan, että tuolla on nyt tullut hirveästi kommentteja tai noita chattiin. Niin mä ajattelin, että otetaan tuohon loppuun vaikka niin kuin noita vähän tuolta poimitaan, että voidaan nyt pysyä tässä vähän aikaa vielä tämmöisessä ihan keskusteluhommeleissa. Mulla oli joku mielessä. Mistä me puhuttiin? Joo, mä voisin kanssa hei avata tähän. Mulla on puhelin, niin
mäkin ehkä näen sitten tästä, niin kuin mitä on tullut. Joo, mä käyn hakemaan pikkasen kahvia. Joo, hae ihmeessä. Niin mä katson tästä näin. Joo, pieni tämmöinen luova tauko kaikille nyt sitten ilmeisesti. Mikko lähti meneen. Niin. Joo, mä en nyt saa jostain syystä auki tätä. Mulla on täällä ilmeisesti väärä. Sekin jotenkin, että toi hiljaisuus nykyään, että mä... Niin, itse asiassa nyt mä muistan, mitä mun piti sanoa, jos sopii. Jos säkin löydät, niin voit kyllä kertoa sitten. Mutta mä olin eilen oli ruotsin kielen päivä. Ja mut pyydettiin tonne soittamaan sinne. Se oli tuolla telkkarissa semmoinen ohjelma. Musiikkia siellä paljon. Ja siinä on oma kulttuurinsa tuossa semmoisessa vähän suomenruotsalaisessa kulttuurissa, ja se on jotain semmoista, mä en tiedä mikä se niinku suurin syy ja tarkoitus on tähän niinku Suomen kulttuuriin, mutta mä näen, että siellä on totta kai paljon, niinku, ei Suomen ruotsalaisuudessa itsessään, mutta siinä Ruotsissa on aika paljon semmoista historiaa, mikä on vähän synkkääkin sitten niinku Suomelle ollut, mitä niinku suomalaiset on joutunut käymään läpi. Mutta sitten siellä on myös semmoinen, niin kuin jos musiikissa miettii, niin mä näkisin, että se suomen ruotsalaisuus on vähän niin kuin semmoinen duuri sointu siellä, niin kuin, että se vähän niin kuin luo sinne kuitenkin jotain semmoista Suomen semmoiseen asenteeseen, mikä niin kuin ehkä tuo vähän semmoista valoa myös tässä ajassa, mikä on se meidän myös se valo tietyssä mielessä. Mutta tässä on nämä paradoksit just tai niin kuin toistensa niin kuin vastakohdat, että siellä on niin kuin molemmissa vähän sitä niin kuin täydentävää, tai että jotain semmoista, mitä voitaisiin niin kuin vähän täyttää sinne niin kuin molempiin, että suomalainen kulttuuri, niin sinne voitaisiin tuoda lisää sitä valoa, ja sitten tämä, niin kuin, tämä suomen ruotsalaisuus, niin mä huomaan, että siellä on tosi paljon sitä valoa, ja sitten siellä taas tulee se pinnallisuus esille välillä mun mielestä, että mulla tuli eilen siitä semmoinen esimerkki, jos sopii, mä kerron tämän vaan lyhyesti, niin mä kävin eilen siis se, kun mä kerron, että mä itkin, niin se johtui siitä, että mä kävin semmoisen tosi mulle tärkeän havahtumisen läpi eilen sillä, että mä uskalsin pyytää täsmennystä, kun siellä oli siis tämmöinen musiikillinen johtaja, joka oli niin kuin vetämässä sitä koko televisiomusiikkishouta, ja hän niin kuin silleen on semmoinen tyyppi, että hän kuulee kaikkien soiton sieltä, ja hän pystyy sinne laittamaan myös niin kuin playbackin, jos hän haluaa. Et esimerkiksi jos me soitettaisiin ihan päin persettä, niin hän laittaisi sinne sen playbackin kovemmalle. Niin se, että kun meillä oli keikka ohi, niin hän tuli mulle sanoa ihan henkilökohtaisesti, että vitsi, hyvin soitettu, että hän ei käyttänyt playbackia ollenkaan. Niin mulla tuli siitä semmoinen, niin kuin, että mä en niin kuin vielä tajunnut sitä, mutta sitten mun piti niin kuin kysyä siltä vielä niin kuin uudemman kerran sitten myöhemmin, niin sitten hän niin kuin kertoi sen mulle. Mutta siinä kävi silleen, että me puhuttiin sitten jossain välissä vähän tämmöisistä diipeistä jutuista, ja hänelle tuli just se, niin kuin, että hän oli 48-vuotias mies, ja hänelle tuli se niin kuin reaktio, just se, mistä mainitsit, että tämä... Niin semmoinen jähmettyminen ja sitten, että hän ei pystynyt, hän sanoi suoraan, että nämä on semmoisia juttuja, että hän ei niin kuin halua lähteä sinne keskusteluun näihin niin kuin diipimpiin juttuihin, koska se tuntui hänelle epämukavalta. Ja mä luulen, että se oli just sen takia, että siis hän on käynyt jossain New Yorkissa, tiedätkö, niin kuin, että on niin kuin isoissa piireissä ja semmoisissa, ja se voi olla aika pinnallista ja hankalaa, niin kuin, yhtäkkiä hyppää semmoisesta pinnallisuudesta semmoiseen tosi diippiin päähän.
Että sehän voi olla niin kuin ihan trippaava juttu, jos on niin kuin tottunut siihen, että vaan tekee duunia ja semmoisessa tietynlaisessa niin kuin ilmapiirissä. Mutta siinä tapahtui sitten, että mä sain niin kuin hänet jotenkin avautumaan. Ja sitten senkin kautta hän sitten niin kuin kertoi sen niin kuin vielä täydemmin sen palautteen. Että minkä takia se oli niin kuin hänen mielestä, niin kuin, että se oli niin kuin se mun työ, minkä mä tein eilen. Niin mä sain siitä niin kuin niin hyvän palautteen, että musta tapahtui jonkunlainen niin kuin tämmönen purku, niin kuin semmoinen traumapurku, koska siis toi on niin myrkyllinen myös tommonen niin kuin taideala siinä mielessä, että kun se, siellä vaan suoritetaan ja sitten siellä ei tule sitä tunnetta, että sä oot niin kuin hyvä. Sieltä ei tule se palaute koskaan sille, että sä oot tarpeeksi. Niin toi oli mulle ihan älyttömän puhdistava juttu, koska mä oon niin kuin lähtenyt vähän pois sieltä sen takia. Mutta nyt mulla tuli semmoinen olo, että ehkä mä niin kuin halunkin mennä sinne nyt. Että mä sain semmoisen niin kuin aika kovalta tekijältä semmoisen palautteen, mikä niin kuin tämmöisessä ajassa on tosi symbolistinen, koska meillä laitettiin kaikki puuterit naamaan, ettei vaan kiillä siellä kamerassa. Ja just se pinnallisuus ja semmoinen, että kun keskitytään semmoisiin asioihin, mitkä jotenkin ei ole luonnollisia, että pistetään playbacki soimaan ja että korjataan vähän silleen pikkasen ja hiotaan sitä semmoista rumaa pintaa pois. Niin kuin, että toi oli hienoa, että hän niin kuin pystyi jättää sen playbackin pois sieltä, että en tiedä, mutta siis tulee vaan jotenkin tässä musiikissa niin hienosti se kuvastaa tätä ihmisen sitä niin kuin puhtautta ja semmoista todellista niin kuin semmoista olemusta, että me ollaan luovia kaikki. Ja jos me puhutaan siitä, että me ei olla luovia, niin se on jotain semmoista, että me ei niin kuin oteta huomioon sitä sisäistä lasta meissä. Että kun meillä on kaikilla semmoinen tietynlainen leikkisyys itsessämme, meissä on kaikissa semmoinen viattomuus tavallaan. Ja tuolla joku sanoi, että jonkun mielestä maahiaisetkin on jotain likaisia tai jotain örkkimäisiä, mitä sä nyt sanokaan joku tuolla, missä tuossa saastainen henki tuossa laittoi, että itselle tulee maahiaisesta mieleen saastainen henki. Mulle taas tulee mieleen siitä semmoinen joku olento, joka elää maan alla piilossa sen takia, että tää on saastainen tää meidän niin kuin luonto täällä ja ne odottaa sitä parempaa aikaa, kun se luonto olisi taas puhdas. Että siis tämähän on saastaista tää, mitä meillä täällä on. Joo, semmoinen puheenvuoro. Joo, kiitos. Pitäisikö hei Mikko meidän ottaa vähän kyssäreitä, jos siellä on tullut palautteita tai kysymyksiä tai keskustelua, niin mä en meinaa näe sitä. Mä näköjään puhelimesta yritin katsoa tässä, kun mulla on läppärillä tämä lähetys tulee sieltä ja sitten mä yritin, mutta tästä puhelimesta ei nyt näe jostain syystä tätä chattia. Joo, tähän. En osaa laittaa sitä. Tähän silleen, otetaan vaikka kaikki tässä nyt läpi. Täällä oli sulle palautetta heti ensimmäisenä. Mahtivieras. Mielenkiintoinen keskustelu tulossa. Terkut kaikille Mallorcalta. Otetaan vaikka nyt näitä, täällä on monet sanonut tervei vaan kaikille sinne. Hei hei. Sitten täällä oli hauska kysymys. Minkä ikäinen Samuli on nyt? Kohta 44. Että vielä 43, mutta alkukeväästä tuossa niin 44 sitten. Joo. Mä luulen, että tämä liittyy siihen kotiinpaluuyhteisöön. Että... Joo, kyllä on joka puolelta Suomea, että meillä on ihan melkein pohjoiselta rajalta asti niin Hankoon asti porukkaa, että ja sitten idästä länteen ihan rajalta rajalle, niin kyllä on joka puoli hyvin miehitetty, että ja naisitettu, vai miten sitä sanotaan, kun että molempia löytyy. Joo, sitten täällä on seuraava kysymys, on tämmöinen. Pohjois-Savossa on jo, ja meillähän on se Itä-Suomen
alue, eli sitten Itä-Suomi, me ollaan jaettu niin kuin toi heimo Itä-Suomeen, Länsi-Suomeen, Keski-Suomeen ja sitten Etelä- ja Pohjois-Suomeen, eli viiteen eri lohkoon, niin sitten Pohjois-Savo kuuluu siihen Itä-Suomen alueeseen, että siellä on sitten oma aluevetäjä ja sitten siellä on eri paikkakunnilta Itä-Suomesta niin kuin tämmöisiä yhteisöjä, jotka tapaa toisiaan ja näkee, niin ei tarvi ihan niin pitkälle lähteä sitten, että tarvitsi sieltä, että Pohjois-Savostakin löytyy varmaan niin kuin suht läheltä sitten jo heimon toimintaa ja tapahtumia. Joo. Ja Etelä-Pohjanmaalla on toimintaa, kyllä, ja tällä hetkellä lähetystä teen itse tästä Parkanosta, missä on sitten Etelä-Pohjanmaa on seuraava tuossa rajana, niin täälläkin päin on toimintaa, kyllä. No, toi ei ollut kysymys, mutta... Joo, toihan on mielenkiintoinen tämä suomen kielen juttu. Mä oon koko ajan innostunut enemmän ja enemmän vaan niin kuin suomen kielestä ja siitä, että nyt kun tuntuu, että se on vähän katoamassa, kun siihen englantia sekoitetaan koko ajan ja nuoriso puhuu jo puolet on melkein jotain englanninkielisiä slangisanoja, jotka tulee tuosta nettimaailmasta ja jotain lyhenteitä ja muuta, niin kieli alkaa kuolemaan. Niin... Ja sitten mulla on tämmöinen suunnitelma itsellä, että mä alan opiskella saamen kieltä. Oi, vähän siistiä. Joo, kyllä. Hienoa. Joo, kyllä mä oon samaa mieltä tämän Regedit-nimimerkin kanssa, että on supistunut tosi paljon kyllä viime vuosina, että... Täällä on diippi kysymys. Se on hyvä kysymys ja mäkin voin yrittää vastata. Niin ja se mihin mä oon päätynyt niin kuin siihen, että kun ymmärtää, että ei ole päämäärää, niin me ollaan aika hyvällä tiellä siinä kohtaa, että sitten jos henkisellä kasvulla on päämäärä ja joku paikka, niin silloin me ei ehkä olla niin kuin sitten sellaisella henkisellä kasvulla ainakaan, mitä mä sillä tarkoitan, että toi kotiin paluun määritelmä, että me ollaan palaamassa kotiin, niin kotihan on tämä hetki. Ja tämä hetki on aina tässä ja sinänsä se ei voi olla päämäärä, koska se on jo tässä ja mä oon jo kotona ja siitä hetkestä syntyy ja siinä hetkessä on kaikki, mitä tarvitaan henkiseen kasvuun. Ja jos jotain sellaista kehitettävää ihmisessä on, niin sekin tulee vastaan tässä hetkessä. Pala palalta ja askel askeleelta, että sinänsä mä jotenkin itse olen kokenut, että mä en enää samalla lailla tee henkistä kasvua kuin mitä mä oon joskus ehkä kokenut vuosia, vuosikausia sitten, että on ollut menossa johonkin tai kehittänyt itteensä tai jotain muuta, että jossain määrin mä ainakin itse olen pysähtynyt niin kuin sen asian suhteen. Että on, mä joskus jotenkin koin sen, että mä oon niin kuin tullut etsijästä löytäjäksi. Jotenkin se on ehkä semmoinen, mutta sit sekään ei tarkoita sitä, että jotenkin kehitys pysähtyy jotenkin päinvastoin, että sehän huomaa vaan, että joka päivä niin kuin avautuu uutta ja se on tosi upeata elämää, mutta sitten se semmoinen juokseminen on loppunut, että tarvitsisi mennä mihinkään tai tarvitsisi päästä mihinkään. Mm. Että tämähän on tosi niin kuin iso kysymys ja kiitos, että olet esittänyt sen. Joo, kyllä. Tollaisia mietteitä. Jep. Joo, tämä on kiva tämä live-chatti. Mä oon siis rakastunut tähän tähän niin kuin tyyliin, tähän videoita, koska ensinnäkin se säästää tilaa tuolla galleriassa, ei tarvitse sinne tallentaa mitään. Moi moi. Sitten tuli taas hyvä kysymys samalta kaverilta. Joo. Tämä on hauska tämä kysymys, kun yksi ystäväni tuossa viime viikolla kysyi tätä samaa kysymystä ja sitten mun tämmöinen työ tällä hetkellä, tai on ollut 3 vuoden ajan, niin mä ohjaan tämmöistä vuosikurssia, kun sydäntietoisuuden vuosikurssi.
se on vuoden kestävä matka ja siinä käydään niin kuin henkisen kasvun aiheita, erilaisia aihealueita, juuri näitä käsitteitä, vaikka mitä sä Mikko sanoit, että joku peruskäsite ei ole niin kuin tuttu jollekin, niin sitten että sellaiset ihmiset, jotka näitä asioita miettii ja tekee ja joilla on avautunut se niin kuin sydäntietoisuuden matka, niin sehän avaa myös tätä henkistä maailmaa, niin sitten se kurssi on sellainen tukikurssi sille, että voidaan yhdessä käydä läpi niitä, niin sitten siellä on nyt just tämä semmoinen äänite, minkä mä tein tuossa semmoisessa syvässä meditatiivisessa tilassa kuin elämä ja kuolema, ja olisi kiva laittaa sulle se äänite, että mä en halua sitä nyt ruveta puhumaan uudestaan, koska se tapahtui semmoisessa vähän erilaisessa niin kuin tajunnan ja tietoisuuden tilassa, mutta se on aika pitkä, siinä mä mielestäni vastaan sen, mitä mulle siitä asiasta tuli, niin mä en aloita sitä nyt tässä ollenkaan puhumaan. No, se on puhuttu jo. Joo. Mutta lähinnähän tuossa niin kuin on sitten kanssa se kaksi tasoa, että kuolema täällä ihmiselämässä on se hyvä kuolema, mikä me tehdään, eli sen vanhan kuolema ja sen valheen kuolema, ja niin kuin Barry Longin hieno kirja on Vain pelko kuolee, niin pelon kuolema. Ja sitten on se fyysinen kuolema, ja mitä tapahtuu, kun me jätetään tämä ruumis, niin nekin on kaksi erilaista kuolemaa, mutta se on niin iso aihe, että ei me varmasti siihen nyt lähetä liikkeelle. Täällä oli vähän vastattukin, kans kiva täällä joku chatissakin vastasi tuohon aikaisempaan, että mikä se henkisen kasvun päämäärä oli, niin varmaan oli tämä siihen. Joo, se on hyvin, hyvin sanottu lyhyesti, ytimekkäästi. Sitten ja sekin on hyvin sanottu kanssa tuossa. Voidaan sanoa myös tuollaisella termillä. Ehkä itse sanoisin, että se olisi hyvä, jos siitä ei tule mikään tavoite siitä tietoisuustason nostamisesta. Että sitten se menee jo sinne vikasuuntaan. Niin. Voi olla, että aletaan tekemään kaikkia tekniikoita, millä sitä voisi tehdä tai suorittaa. Että niin, kun sitä niin se on just se läsnäolo, että kun se ei ole niin kuin suorite, vaan se on semmoinen olemisen tila. Ehkä se, just mun mielestä oli niin hyvin sanottu, toi paluu alkuperäiseen omaan siihen olemukseen. Se oli hyvä vastaus. Ai, täällä on Samuli livessä. Samuli on livessä. Täällä on ihanaa, kun tullut paljon näitä kommentteja. Ei tarvinnut välttämättä ihan kaikki ääneen täällä lukea, mutta täällä oli hyvää keskustelua. Täällä oli tämmöinen kysymys. Joo, mulle on tullut muutamia selvästi tietoisuuteen. Ja tietysti ne on hyvin henkilökohtaisia asioita, enkä mä niitä aloita nyt tässä avaamaan, mutta ne on auttanut ymmärtämään tämän elämän erilaisia tietynlaisia niin kuin syviä tunteita ja syviä tiloja, että ne on tavallaan tullut kyllä todella tärkeeseen aikaan, ja sitten niitä on tullut yleensä sillä tavalla, että on joku tietty elämä tullut niin kuin käsittelyyn ja sitten sitä teemaa on ikään kuin käsitelty. Ja sitten se on hauska, että ne yleensä löytyy sitten ne samat teemat niin kuin tämän elämän historiasta, että ne tämän elämän olosuhteet on ikään kuin laadittu, jotta ne sieluhistoriassa käsittelemättömät asiat myös pääsisi niin kuin tuleen esiin. Niin joo, kyllä mä muistan useita tai olen nähnyt ja ikään kuin kokemuksellisesti saanut myös kokea toisenlaisissa tajunnan tiloissa. Että joo. Täällä on paljon regressiosta. Monet sanoo, että on ollut siellä, käynyt regressiohypnoosissa. Mutta mua kiinnostaa itteeni, niin mä otan täältä nyt tämän yhden kommentin sulle, koska mä tein yhden videon
tein yhden videon aiheesta Jumala, luoja, lähde. Ja siinä mä näytin tästä, mikä se nyt on se video? No ei nyt muistu mieleen, mutta semmoinen video, missä selitetään näistä eri uskontojen samanlaisuuksista, kun siellä on nämä 12 mitä nämä 12 niin kuin oppilasta tai miksi niitä sanotaan, ja sitten on aina se tavallaan Jeesus tai Buddha tai mitä nyt kaikkea siellä onkaan näitä, että niin kuin, siellä on se sama niin kuin toistuu. Niin mä otan täältä tämmöisen kommentin, että mua kiinnostaisi niin kuin kuulla, ja saat jakaa, eikä tietenkään pakko, mutta niin kuin, mitä niin kuin, millainen yhteys sinulla on tavallaan Jumalaan, tai, koska se kiinnostaa mua, koska mä itse siis olen elänyt vähän semmoisessa ateistisessa ilmapiirissä lapsuuteni, ja mä oon sitten niin kuin itse käynyt läpi sitä omalla tavallaan, niin sitten sitä ehkä henkisyyden kautta sitten jotenkin, vähän semmoisen New Age-jutun kauttakin, mutta sekään ei niin kuin mulle oikein resonoi, että mä oon enemmänkin semmoinen, niin kuin, mä niin kuin etsin, ja sitten mä mieluummin kuulen muilta sitä, että mitä se muille tarkoittaa, niin sitten mä tavallaan niin kuin löydän itsekin sitä pikkuhiljaa sitä merkitystä siihen, mutta onko sulla jotain, mitä sä haluat sanoa siitä? No ensinnäkin sen, että tällaiset asiat, kun me mennään omaan jumalasuhteeseen, oman yhteyteen luojan kanssa, niin se on ensinnäkin hyvin henkilökohtainen asia, hyvin intiimi, mihinkä mä sanoisin, että kannattaa aika suurella kunnioituksella suhtautua, kun menee puhumaan toisille siitä, että mikä on Jumala tai kuka on Jumala ja miten pitäisi uskoa. Että siinä mä kyllä kaikille ihmisille sanoisin, että olisi ihan hyvä, jos me peruutettaisiin pikkusen taaksepäin ja hengitettäisiin pari kertaa ja otettaisiin ihan rauhassa ja sitten suhtauduttaisiin niin kuin kunnioituksella toisiin ja ehkä tämmöisten kysymysten kautta ja kuunneltaisiin ehkä vastauksia niiltä, jotka haluaa sitä puhua. Mutta me ollaan aika kärkkäitä niin kuin kertomaan tavallaan sitä omaa totuutta, että lopulta niin kuin se on jokaisen henkilökohtainen suhde. Se on niin kuin sun ja sun luojan välinen asia tietyllä tavalla, niin kuin se, miten sä sitä suhdetta ylläpidät, mikä se sulle on. Se on jokaisella niin kuin omanlaisensa ja mä uskon näin. Tämä on vaan mun henkilökohtainen mielipide, että me tullaan samasta lähteestä ja me ollaan kaikki saman luojan lapsia. Ja me ollaan yhtä ja me koko ajan mitä enemmän me mennään korkeampiin niin kuin värähdetasoihin, niin me tullaan enemmän ykseyteen ja lopulta sulaudutaan niin kuin luojaan. Ja sieltä me ollaan niin kuin tietyllä tavalla niin kuin luojan kautta ja pyhän hengen kautta yhteydessä kaikkeen tietoon. Esimerkiksi se on jo niin iso asia, että meillä on mahdollisuus tällaiseen tietoisuuteen, jossa on kaikki niin kuin elämän voima ja luova voima, mikä on synnyttänyt koko maailmankaikkeuden. Meillä on mahdollisuus olla yhteydessä tällaiseen voimaan ja kenttään ja viisauteen, niin se jo itsessään on mun mielestä niin iso juttu. Ja sitten mitä tulee muutenkin, niin kuin vaikka tässä mitä tuli Jeesus Kristus on mainittu, niin tuli puhelu, niin otin sen. Joku yrittää näköjään soittaa kauhean kärkkäästi, niin laitan tämän puhelimen pois tuosta. Ei se haittaa mitään. Joo, se vaan kuuluu mulla täällä napeissa se soitto, kun se tulee yhdistää tohon läppäriin sen. Niin sitten tässä myöskin niin kuin Jeesus Kristuksen yhteys, mikä kenelläkin on, niin sekin on hyvin henkilökohtainen kokemus. Ja ihmiset siinäkin on aika kärkkäitä sanoa, niin kuin, mikä on pelastustie ja miten vaikka, että jos mä sanoisin sulle, että miten sä Mikko pelastut, niin en mä voi sitä tietää. Tai että onko sä edes sen tarpeessa tai mitään muutakaan. Mutta mä voin kertoa niin kuin siitä, mikä on mun kokemus. Ja mulla on syviä kokemuksia, jotka ei ole
ikään kuin uskonnollisia, vaan ne on omassa kokemuksessa syntyneitä tämmöisessä ehkä hiljaisessa etsinnässä, mikä ei liity mihinkään uskontoon. Ja mä oon saanut kokea moniakin niin kuin mysteerisiä kohtaamisia. Ja mulle on jotenkin tuttua ollut se niin kuin Jeesus Kristuksen energia ja silloin hyvin pienenä lapsena jo koska se nyt mainittiin tuossa tekstinä äsken, niin sen takia otin sen, että se on niin kuin mulle selvää, mikä se on, mutta mä en halua niin kuin tuoda siitä jotain oppijärjestelmää tai miten jokaisen pitäisi se kokea. Ja olen siitä paljon tuossa omalla kanavallakin puhunut. Mutta mä uskon siis siihen, että luoja on antanut armossaan niin kuin yhteyden häneen, niin on sellainen luojan henki, pyhä henki, joka on niin kuin elävä henki, ja jossa on tietynlainen energia, ja sitä kautta me voidaan olla yhteydessä luojaan, että se on niin kuin armosta annettu meille. Ja mä uskon näin, että se on nöyrä sydän, voi päästä yhteyteen, hyvään pysyvään yhteyteen, joka on riittävän nöyrä, niin se ikään kuin löytää, pyhä henki tavoittaa ja itse tavoittaa pyhän hengen linjan. Se nöyryys on jotenkin semmoinen tärkein sana siinä, että millä tavalla se yhteys vahvistuu. Ja sitten jos sitä ei ole, että onkin ylimielisyys, on niin kuin öykkäri, ylimielinen, niin harvoin saa niin kuin sitä ikään kuin tietyllä tavalla salaista pyhää yhteyttä. Et silloin yleensä sitten elämän täytyy opettaa ihmistä, jotta hän tulee nöyräksi, ja sitten se avautuu se luojayhteys ja se suuri armo ja suuri rakkaus. Mm. Niin tällaisia pohdintoja. Tosi hyvin just jotenkin tuossa niinku tulee kiteytyy se, että kun mielen tasolla me voidaan aina ajatella ja tavallaan luoda semmoista aika ilmavaa. Niin. Että mulla on jotenkin semmoinen olo, että tässä ajassa just me jotenkin löydetään sinne sydämeen sen molempien energioiden tasapainottamisella, niin feminiinisen kuin maskuliinisen. Ja mulla äsken siis mun piti oikeastaan jo aikaisemmin jakaa silloin, kun se tapahtui, mutta nyt on pari kertaa tullut mulla tuohon niin kuin vasempaan puoleen semmoista särkyä. Et mulla tuntuu yhdessä vaiheessa tosi voimakas semmoinen niin kuin energillinen läsnäolo tässä. Nytkin mulla on vasen käsi jotenkin niin kuin silleen tuntuu, että ihan kuin joku pitäisi kädestä kiinni. Et mulla on ruvennut tulemaan semmoisia välillä, että tiedätkö, ihan kuin joku laittaisi käden olkapäälle tai tuohon niin kuin käteen, että hei, sä et ole yksin. Mutta se on niin kuin hieno juttu, että on ruvennut niin kuin tulemaan semmoista just sitä kehollista kokemusta, koska se on just se, mitä sä sanoit, että meillä kaikilla on se oma kokemus. Ja nyt, että mä voin nyt totta kai jakaa näitä mun omia kokemuksia, kun tää on mun oma kanava. Niin se on niin kuin, se on henkilökohtainen kokemus, ja siinä on just se pelko, että me ollaan taas siellä mielessä ja mietitään, että mitä nyt joku niin kuin pistää meitä jonnekin pöpilää tai niin kuin, tavallaan, että mitä meidät tuomitaan sitten joksikin mielisairaaksi tai jotain muuta, että kun se on just se niin kuin tavallaan tässä ajassa, mä oon itse huomannut, että jotta me voitaisiin niin kuin päästä paranemaan myös, niin se on oikeastaan aika tärkeätäkin niin kuin vaikka sen, niin kuin silleen saada se oma keho välillä semmoisiin tiloihin, mikä voi näyttää ehkä ulkopäin niin kuin mielenterveyden vaivaselta, mutta kun se ei ole kenenkään muun asia. Että jos olet kotona omassa rauhassa, niin ei se ole kenenkään muun asia, mitä sä siellä teet tai mitä sä käyt läpi. Eikä siitä tarvitse puhukaan kellekään, mutta tavallaan, että jos me jätetään kuitenkin niin kuin käymättä ne vaikeat kehon hajoamisprosessit niin kuin tässä elämässä. Että tavallaan, että joo, meidän keho hajoaa sitten varmaan myös, kun me kuollaan, mutta niin kuin, että se elämä on myös semmoista kuolemaa pikkuhiljaa, että semmoista, niin kuin, että me kuoriudutaan vähän niin kuin perhoset tässä ajassa. Ja se ei ole kivaa aina, mutta no, tuli vaan tämmöinen nyt täältä jostain. Ehkä siinä oli just joku läsnäolo sitten auttamassa mua tuomassa ton viestin. Joo. Hei, mä heitän Mikko välikommenttia sellainen, että mä
varmaan ei ihan hirveän kauan enää tuntuu itsestä siltä, että varmaan aika lailla mun paukut on niin kuin about tässä näin, että voidaan ottaa jotkut vielä kysymykset siitä, mutta vähän no, just kysymässä. Heittoa vaan sulle, että jos aletaan pikkuhiljaa niin kuin klousaamaan sitten homma. Joo, ihan ok. Otetaanko vielä 5 minuuttia vaikka? Otetaan täältä kysymyksiä. Täällä oli ihan hyvä kysymys. Hengellisesti varmaan tarkoittaa. Niin, kyllä. Kyllä mä saan kiinni, että mistä voi tietää, että ei ole hengellisesti eksynyt. Niin, se on hyvä kysymys. Se on hyvinkin herkkää itse tutkiskelua koko ajan tämä meidän elämä ja kuunnella myös sitä ympäristöä, että ympäristöhän ei ole meidän vihollinen, että ympäristö antaa meille palautetta, että yleensä sitten jos elämä ei ole harmonista, että se on koko ajan hirveän erilaisia vastoinkäymisiä ja muuta niin kuin sisältävää ja ristiriitoja sisältävää, niin silloin voi ajatella, että jotain niin kuin sisäisiä ristiriitoja mussa on. Ja sen nyt voisi yhdistää sitten tällaisesta, että sitten että halutaanko me erottaa, että mikä on maallinen ja mikä on hengellinen. Että mä puhun ehkä yleisellä tasolla, että kyllähän sitä voi ihminen lukea sitä omaa elämää, että miten sujuvasti oma energia virtaa ja onko siellä koko ajan ikään kuin sotaa, ulkoista sotaa, ja onko ristiriitoja, onko vaikeuksia, kulkeeko niin kuin koko ajan ristiriitoja ongelmien elämässä, vai sitten onko se harmonista ja onko se rakkaudellista ja minkälaisia ihmissuhteita, niin niistä kahdesta nehän on aika erilaiset sitten, että voidaan päätellä, että onko sitten henkisesti niin kuin hyvässä yhteydessä, että tällaisen heiton heidän tuohon. Joo, se oli hyvä heitto. Sitten tuommoinen tuli vielä. Niin, onko tietoa, että kehot on kuin uskonnoissa? No, varmasti sekä että mä luulen, että kaikista löytyy niin kuin molempia, että sitten löytyy myös tietenkin se hylkää itsesi teema, joka on mun mielestä ihan hyvä ymmärtää oikein tai sillain syvällisesti, että ainakin kristinuskossa niin nämä kaksi asiaa voi mennä vähän sekaisin mun mielestä, että ihmiset voi nimenomaan hylätä oman itsensä ja oman vastuunsa samalla, että mikä on mun vastuu. Ja sitten tietysti sitten, jos mä näkisin itse, että ymmärtää sen, mikä tulee sitten siitä nöyryyden puutteesta, eli tulee tämmöinen epäterve omavoimaisuus, missä sä itse. Se on vähän semmoinen ehkä jumalasyndrooma, mikä voi syntyä, niin sitten näiden kahden asian erottaminen keskenään, että kyllä meidän tarkoitus on ottaa myös vastuu omasta elämästä ja ikään kuin kasvaa ja voimistua ja löytää oma voima, oma minä ja oma voima, koska sitä on myös poljettu paljon niin kuin valtiotason ja uskontotason niin kuin toimesta, että on haluttu pitää ihminen pienenä, vaan ymmärtää, että me ollaan luojan lapsia. Me ollaan luojan poikia ja luojan tyttäriä. Eli meillä on aika iso rooli ja iso vastuu tämän pallon päällä. Että me voidaan ihan rohkeasti niin kuin lähteä siihen. Ja tämä nyt ei ollut varsinainen vastaus tähän ihan täsmällisesti, vaan tämä tulee nyt jostain syystä ihan muuten tämä, että niin kuin, nousta siihen, mutta sitten muistaa myös se, mikä mun mielestä tulee automaattisesti nöyryyden löytyessä, että tietyllä tavalla, että mä en ole myöskään mitään, mä oon niin kuin maan tomua. Ja tavallinen, mikä se on, tavallinen paskiainen täällä, niin kuin me kaikki ollaan. Että. Niin, se on vähän rajoittavaakin sitten, niin kuin, että ottaa liikaa semmoista krediittiä, että se yhteys jotenkin menee heti vähän semmoiseksi. Niin. Mä olisin halunnut vähän itse vielä tuosta kotiinpaluuheimosta, kun tuolla oli tavallaan tämä kokonaisvaltainen hyvinvointi ja ravinto ja terveys ja liikunta ja terveys, täällä on lepo ja luonnonlääkkeet, niin
Nuo on kyllä pakko sanoa, että itse olen järjestänyt tämmöisiä retriittejä nyt, ja se on itsellä on tammikuussa tulossa, ja siellä just kokoontuu aina näitä kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin osaajia. Ja mun mielestä se on tosi hienoa ja kaunista tässä ajassa, että me ollaan saatu enemmän ja enemmän niin kuin saataville parempia tuotteita, ja sitten myös, että on näitä lähitilojen tuotteita saatavilla jossain rekossa. Tai, ja mun mielestä tämä on tosi tärkeää ja osana just sitä kotiinpaluuyhteisöä, että tämä niin kuin teema myös niin kuin tulee kasvamaan, koska se on kaikki kaikessa sen meidän niin kuin kehityksen kanssa niin kuin, mitä me syödään, mitä me laitetaan suuhun. Kyllä. Kehon hyvinvointia, että vaikka sitä sanotaan, että henki aina voittaa materian, mikä on tietyllä tavalla totta, että henki on aina vahvempi, vaikka se on niin kuin eteerisempi, mutta se on kuitenkin niin päin, niin silti meillä on nämä kehot ja meidän tarkoitus on pitää huolta tästä ja millä tavalla se tapahtuu parhaiten, niin tietenkin syömällä puhdasta, luonnonmukaista ruokaa, mikä on niin kuin orgaanista ja mahdollisimman alkuperäistä, niin totta kai siihen suuntaan, että mun mielestä kaikilla ihmisillä, jolla herää se niin kuin kutsu siihen luonnolliseen tilaan, niin sitten tämä ruoka-asia vaikka tulee ihan automaattisesti, kävelee ikään kuin vastaan sellaista ihmistä niin kuin netistä ja joka puolelta, ehkä lehdistä, ja sitten tulee, niin kuin, että ihmiset laittaa vaan sen ruoan kuntoon. Että sitä rupeaa haluamaan niin kuin sitä terveyttä. Kyllä. Joka tuutista. Kyllä. Mä mietin tähän loppuun, niin olisiko sulla jotain, mitä sä haluaisit vielä sanoa? No oikeastaan kiitos kaikille kysymyksistä ensinnäkin, kiitos kommenteista ja kiitos kaikille, jotka olette olleet linjoilla nyt livessä ja sitten tietysti jos katot jälkilähetyksenä, niin kiitokset teille, että eihän me tätä niin kuin, tai me nyt kahdestaan tässä jutellaan, mutta sitten sen idea on, että voidaan jakaa jotain, että toivotaan, että tästä on ehkä joku yksi pienikin oivallus tai joku yksikin hyvä juttu tullut, niin se on varmasti ollut sitten arvokasta tai sen arvosta, että on kannattanut katsoa. Että, kyllä. Ja sitten sulle tietysti Mikko kiitokset kutsusta ja hienoa, kun teet tällaista podcastia, että pääsee sitten jakamaan, eri ihmiset tulee tänne sun vieraaksi ja pääsee jakamaan sitten omia oivalluksia. Että. Niin, luo vähän semmoista verkkoa myös, että minkälaisia ihmisiä meillä Suomessa on näin ja niin kuin vaikuttamassa kyllä. Ja muutenkin, että mut kiitos sulle, että sä pääsit vieraaksi. Oli kyllä mielenkiintoisia juttuja ja muutenkin toi kotiinpaluu homma, niin se tuo tosi paljon niin kuin semmoista valoa tähän aikaan. Joo. Ihmisille ja nyt ihmiset tietää vähän enemmän siitä ja tuossa on niin kuin video alapuolella on kaikki linkit, että pääsee sieltäkin katsomaan sitten kotisivuja ja linkkasin sinne myös sun kaikki sosiaaliset mediat. Hyvä, kun teit näin ja sen haluan vielä tosiaan sanoa, että tulkaa mukaan yhteisöön, että mä uskon, että toi tulee ensi vuoden puolella niin kuin kasvaa ja meillä on meillä on semmoinen fiilis, että siitä tulee iso juttu, että sinne tulee tuhansia, ehkä kymmeniä tuhansia ihmisiä, niin kuin se alkaa niin kuin kasvamaan toi juttu, koska mä näen vaan, että ton niin kuin aika on ja sitten sieltä niin kuin löytää sit sitä oman lähi niin kuin sen asuinpaikkakunnan, missä ikinä itse onkaan, niin sieltä läheltä niitä samahenkisiä ihmisiä. Me pystytään tulemaan niin kuin tässä elävässä, konkreettisessa elämässä yhteen, eikä vaan niin kuin tällä tavalla netin välityksellä, mikä on tämäkin yksi askel ja hyvä askel semmoiseen yhteyteen. Mutta sitten ihan, tiedätkö, että päästään, niin kuin sä puhuit siitä leikistä, että päästään ihan leikkiin keskenään sitten tätä elämän leikkiä. Niin, tervetuloa mukaan sinne. Kiitos sulle hei tosi paljon ja ihanaa, että saatiin yleisöäkin näin paljon paikalle. Jes, kiitos. No niin, hei hyvää jatkoa kaikille. Ja jep, samoin täältä. Moikka. Moikka.